Morjens. Mä mietin, kun te täällä kerran ootte, niin te varmaan suunnilleen tiedätte, kuka mä oon. Tarviiko kerrata kauheasti? Mä, mä ajattelin, että voitaisiin mennä niin kuin pian asiaan. Mutta lyhyesti siis mä olen Warner Music Finlandin tuotantopäällikkö, eli AR, mystinen AR, joka tehtävänä on etsiä uusia artisteja ja työskennellä artistien kanssa ja käydä läpi sitä, että mitä ne vois laulaa, minkälaisia artisteja ne on. Ja Tällä hetkellä mä työskentelen Warnerilla muun muassa JVG, Pete Parkkosen, Kuningas Idean, Ilarin, Ida Paulin ja ö, Kallelin Ruutin, Valtteri Jipun. Siinä on ehkä noin puolet, Egotrippi, Pasa, monenlaisia juttuja. Meillä on ihana tilanne, me saadaan tehdä paljon erilaista musaa, koska me uskotaan siihen, että musiikki on tärkeää, että tarvitaan monenlaista musaa on erilaisia kuluttajatarpeita. Mä olin just eilen Tavastialla katsomassa, kun me tehtiin Jipun kanssa hengellinen levy ja Jipulla oli levyulkkari keikka. Se oli yksi parhaista keikoista, mitä mä olen ikinä nähnyt ja mä olin niin onnellinen, että me voidaan tehdä myös sellaista. Ja mä olen huomannut, että jotenkin selkeästi on tarve ihmisille puhuu bisneksen nykytilasta, että jos mä katson sosiaalista mediaa, niin todella paljon siellä puhutaan siitä, että kukaan ei enää tee levyjä ja halutaan vaan tällaista ja tällaista. Ja hirveä suoraviivaistettua, että kaikki isot levyyhtiöt ajattelevat näin ja hemmetti, kun ne on pihalla ja miksi mun musa ei soi ja niin poispäin. Ja mikä on asia, hän ei ole tietenkään niin mustavalkoista, kuten varmaan osaatte kuvitella. Mutta fakta on se, että edelleen tehdään levyjä. Sinkkojen merkitys on kasvanut todella paljon. Musa business on varmaan historiansa suurimmassa murroksessa sitten niin kuin äänilevyn keksimisen, että kun tuli taltioitu musiikkia ensimmäistä kertaa ikinä kaikilla on mahdollisuus kuulla kaikki musiikki maailmassa muutaman klikkauksen päästä. Mä itse uskon, että tämä on muutos, joka... Tämä on vähän niin kuin puhelin aikana, että jotkut varmaan olisivat mieltä, että puhelin pilaa maailman. Että ei voi... Tai niin kuin kirjat tuli. Silloinhan jotkut olisivat sitä mieltä, että ei voi tehdä kirjaa. Sitten sit sen yhden ihmisen mielipide on painavampi kuin sen, joka ei ole tehnyt kirjaa. Mutta tota, mä oon ihan varma, että tämä on semmoinen muutos, joka on... On, on, forever ja hyvä muutos, varsinkin meille musa-entusiasteille. Ja se on sellainen asia, joka on niin kuin, musta se on hemmetin hieno asia. Kehitys kehittyy. Se on kiva, että joku keksii aika paperia ja kynä. Tämä on musta vähän samanlainen juttu. Olisi ihanaa, että siinä muutoksen keskellä säilyisi <coughs> uh, ihmisten intohimoalbumi kokonaisuuksi ja artistiuria ja näin. Ja mä uskon, että niin tulee säilyy, Että, että tämä on jotenkin, me nyt niin semmoista taidekohtaa, että ei kannata musta sokeutua siitä, että jos Spotify Top 50-listalla omaa makuun vähän liian monta dokauslaulua, niin se ei tarkoita, että se koko ala on sellainen. Ja mä ajattelin, että kun teillä kaikilla on varmaan erilaisia kysymyksiä, mä haluaisin, että me saadaan tästä mahdollisimman dynaaminen. Mulla on PowerPoint-esitys täällä siis mulla, mä, yleensä niin ajatuksia, että mitä tästä, mistä asioista voisi keskustella. Mm, mut mutta on tietenkin toi muutos, teknologian muutos, albumit, sinkut. Ja, ja mä itse uskon, mä oon myös musan tekijä. Ö, edelleen sävellän paljon tänäkin vuonna tehnyt biisejä Kaija Koolle ja Suvi Teräsniskalle ja Stigille ja Anna Abreolle. Ja mun mielestä meillä hienoa aikaa musan tekijöiden näkökulmasta. Koska jotenkin tuntuu, että biisejä tarvitaan varmaan enemmän kuin koskaan. Ja biiseihin satsataan ihan hirveästi. Me esimerkiksi käytetään ihan pimeitä määriä rahaa välillä yhden biisin valmiiksi saattamiseksi, koska ne tavallaan tämä on muuttunut sillä lailla päälailleen tämä koko systeemi, että ennen aikaa tehtiin aina albumi. Ja sitten siellä albumilla toivottiin, että siellä olisi kolme tai ehkä neljä sinkkua. Ja nykyään albumeista, on tullut sellainen ehkä, tämä on toki riippuu tapauksesta, mutta siinä missä ennen albumin julkaisu oli tavallaan jonkun projektin semmoinen hieno lähtöpiste, juhlava, niin nyt tuntuu siltä, että monissa prokiksissa se albumin julkaisu on tavallaan päätepiste. En tiedä, ymmärrättekö sitä yhtään, mitä se tarkoittaa. <coughs> mutta esimerkiksi JVG kanssa me julkaistiin viisi sinkkua ennen kuin levy julkaistiin. Ja kun se levy julkaistiin, niin sitten sen jälkeen tulikin pian jo viisi, joka ei ollut sillä levyllä. Elinora julkaisi kuusi sinkkua levyltä. Ja tästä voitte päätellä, että sinkkujen tarve on lisääntynyt. Siinä mielessä me on palattu vähän semmoiseen 60-lukuiseen maailmaan. Et, jos ajatellaan aikaa ennen kuin Beatles teki Rubber Soulin ja Sgt. Peppers ja tavallaan muutti ihmisten ajatusta siitä, että hei vitsi, nämä albumit onkin makeita, että et pelkästään sinkulla ei ole merkitystä, niin me on palattu vähän siihen niin sinkkuaikaan sinne 60-luvun alkupäähän. Mikä on tällaiselle niin on musta hieno asia. Ja se, että ää, koko ajan artisteja, jotka kaipaa niitä biisejä. Meillä on paljon hyviä laulajia, jotka ei itse kirjoita biisejä, jotka kaipaa biisejä. Ja meillä on hyviä artisteja, jotka kirjoittaa laulua, mutta ne silti kaipaa siihen rinnalle jotain kirjoittamaan. Ja sitten kun tämä julkaisukanava on nyt pääsääntöisesti striimauspalvelu, niin se on aika helppo saada sinne biisi. Ja jos me nyt ajattelette kirjoitetta vaikka englanninkielisiä biisejä, niin jos te ihan oikeasti kirjoitatte aivan sairaan hyvän biisin, joka on just tasan yhtä hyvä kuin kaikki maailman top 50 biisi, niin se ihan oikeasti voidaan löytää vaan siksi, että se julkaistaan siellä ja siihen sattuu tulla joku tyyppi mukaan. Et se, jos me ajatellaan sitä vanhaa aikaa, että sun piti oikeasti saada ensiksi joku levyyhtiö ja manageri, joita edelleen tarvitaan, mutta biisin tekijän näkökulmasta kansainvälisille markkinoille pääseminen on mahdollisesti helpompaa kuin koskaan aikaisemmin, jos te teette vaan niin kiinnostavaa musaa. Öö, Tämä on tietenkin keskustelu, mikä meillä Suomessa paljon käydään, mitä olen huomannut sosiaalisessa mediassa, että, että täällä ei isot levyyhtiöt, tai isojen levyyhtiöiden vika, että Suomessa ei tehdä englanninkielistä musiikkia. En tiedä, oletteko te kuulleet tällaisesta, tai oletteko ehkä kenties osallistuneet keskusteluihin, mutta olen rehellisyyden nimissä. Tämä voi kuulostaa vähän julmalta, mutta musta meillä ei vaan ole vielä ollut ihan tarpeeksi hyvää englanninkielistä musiikkia, joka niin kuin olisi niin kiinnostavaa, että se pärjäisi maailman pop-listoilla. Me pärjätään tosi hienosti erilaisissa marginaaleissa ja tietynlaisissa genrejutuissa, mutta se, että tulisi oikeasti sellainen kiinnostava juttu, joka on kansainvälistä tasoa pop-mielessä, niin oikeastaan ensimmäinen, joka nyt on pitkästä aikaa tullut, on ollut Alma. Ja se Karma-biisi. Ja sehän on mennyt hyvin. Se on soinut Suomen radioissa ja se pärjää Spotifyssa ja ympärillä on kiinnostusta. Se on niin hyvä muistutus siitä, että kun sulla on vaan oikea biisi, oikeanlainen artisti, niin kyllä asiat tapahtuu. Jostain syystä meidän yhteiskunta rakastaa suomenkielistä musiikkia ja se ei ole levyyhtiöiden syy tai ansio. Me tykätään meidän kielestä. Kukaan muu ei tee suomenkielistä musaa kuin me. Se Kuka muu ei osaa tehdä sitä. jos se on tosi arvokasta. Esimerkiksi ruotsalaiset levyalan ihmiset, ne on meille kateellisia siitä. Ne on sille, että vitsi miten hienoa, että teillä on tuommoinen kulttuuri. Te voitte tehdä suomalaista musaa suomalaisille ja se kiinnostaa niitä. Et sillä lailla meillä on moni asia tosi tosi hienosti. Ja mä oon itse ainakin tosi innoissani. Musta muutos on aina kiehtovaa, mikä on tylsempää kuin istahtaa siihen sohvalle ja katsoa seitsemättä kertaa jotain televisiosarjaa mun mielestä tämä musa on aina muuttunut. Se on aina ollut hittivetosta. Hyvät tekijät löydetään lopulta aina. Tavallaan mikään ei ole sillä lailla muuttunut, vaikka samanaikaisesti kaikki on muuttunut. Mutta joo, siinä lyhyt alustus, jonka mä tässä hetkessä teille keksin. Mä haluaisin kannustaa nyt dialogiin, koska mä oon itse huomannut, että näissä tilanteissa se on aina kaikista hedelmällisintä. Sitä paitsi musta on kiva välillä kuunnella, mitä teillä on mielessä. Ja sitten kun mä oon tuolla Norsulutornissa kattelee asioita, niin mulla on ihan erilaiset ehkä, ää, tai mä en niin kuin aina tiedän, että mitkä asiat ei ole kaikkien tietoa. Tai että mä huomaan niin kuin just sosiaalisessa mediassa, että siellä on hirveästi semmoista niin tietoa. Ja sitten kun mä luen niitä, mä oon silleen, että nämä on ihan pihalla kaikki. Että ei niin mitään, ja sitten se kerrotaan semmoisena virallisena tietona. Ja musta olisi kiva, jos mä pystyn auttaa teitä ymmärtää jotain asioita, jos teillä on kysymyksiä liittyen nyt sitten ihan mihin tahansa. Mutta voitaisiin aloittaa jostain. Mä mun PowerPointista. Mikä olisi? Te olette kaikki ilmeisesti musan tekijöitä, mä oletan, kun me ollaan Elviksessä. Tuota, Onko teillä fiilis, että, että on olemassa joku eliitti, joka saa tehdä biisejä ja te ette pääse lähellekään. Käsi ylös, kenellä on semmoinen fiilis. Hyvä. Koska sellaista ei ole. Monet puhuu silleen, että on olemassa joku sisäpiiri, että pitää olla jotain niin skenee, että pääsee tekemään biisejä jonkun levylle. Ja se on tavallaan totta siinä mielessä, että on olemassa tietyt ihmiset, jotka tietyssä ajassa osaa kirjoittaa hittibiisejä ja heidän palveluistaan tykätään alalla. Ja se on liikkuva juna koko ajan. Joku putoaa kyydistä ja joku tulee kyytiin ja näin. Mutta siihen pääseminen ei ole hirveän vaikeaa. Jos kirjoittaa semmoisia biisejä, jotka resonoi tässä ajassa, toimii sillä lailla, että niitä voi olla joku muukin kuin se säveltäjä tai sanottaja itse. Ja se on jotenkin... Mustun on tärkeää muistaa, että, että, jos ajattelee, että systeemissä on jotain väärin ja vajoo sellaiseen tietynlaiseen negatiivisuuden fiilikseen tai tyyliin, että kaikki oli ennen paremmin, niin sitten tavallaan se peli on menetetty. Me ollaan alalla, jos pitää innostua, jos pitää, pitää olla innostunut siitä, mitä ympärillä tapahtuu. Ihmiset, jotka on tällä alalla, ne haluaa, että sä innostat, että inspiroitte toinen toisiaan. Jos meillä on vaikka biisintekosessio, niin sen pitää olla tosi innostava. Yksi hienoimpia taitoja, mitä teillä biisinnikkareina voi olla, on se, että te osaatte olla tai luoda hyvän ilmapiirin omalta osaltanne. Se on ihan semmoinen niin kuin A ja O. Ja siitä seuraa se, että teidän kanssa halutaan tehdä duunia. Ja sitten tällä alalla on kuitenkin paljon pettymyksiä ja asioita, jotka ei mene just niin kuin haluaisi. Niin sit sitä, jotenkin, sitä negatiivista on ihan tarpeeksi, vaikka yrittäisi kuinka uida siinä positiivisuuden virrassa. Ja sen takia mä ainakin itse kaipaan tosi paljon, mä huomaan, että mä hakeudun innostavien ihmisten ympärille. Ja sitten siinä se on jotenkin kaikista inspiroivinta. Ja just jos te haluatte päästä mukaan tuohon biisi, biisigeimiin, niin se on tavallaan sen on lähdettävä teistä itsestänne. Teidän pitää sytyttää ne liekit ja nuotiot, jonka äärelle ihmiset sitten haluaa tulla grillailemaan sitä omaa makkaraansa teidän kanssanne. Ja jotenkin siitä sen täytyy lähteä, että kukaan ei tee teille sitä asiaa, jos te ette itse sitä tee, koska mä huomaan, että joskus sellaisiakin ajatuksia on ilmassa, että minua kohdellaan kaltoin, minua ei kukaan huomaa ja mä ymmärrän, että se on tosi kivuliasta, jos tulee toi tunne, mutta se ei tavallaan, mä uskon itse siihen, että kyllä lopulta kaikki huomataan, jos he ovat oikeasti huomaamisen arvoisia jonkin kontekstin sisällä. Ja musa-bisnes on semmoinen, että me etitään koko ajan uusia tekijöitä. Mä uskokaa tai älkää, että mä en haluais aina soittaa samoille tyypeille, kun mä kaipaan hittiä joillekin artisteille. Musta olisi ihanaa, kun tuossa olisi sata ihmistä, jolle mä voin soittaa. Mutta realiteetti on, että niitä on about 20 tällä hetkellä. Ehkä tämä nyt on aika karkea, mutta Suunnilleen se, mutta siihen junaa pääsee mukaan. Joka vuosi tulee uusia tekijöitä paljon ja nälkäisiä ihmisiä ja, ja, ja musan tekijöiden mielestä tai näkökulmasta. nyt meillä on ihan superhienoa aikaa. Ajatelkaa joka perjantai me voidaan Spotifysta käydä kuuntelemassa kaikki uudet julkaisut. Meidän ei tarvitse enää mennä levykauppaan ja ostaa ne kaikki biisit tai mennä sinne kuuntelemaan. Me voidaan oikeasti kuunnella ne tosta vaan ja miettiä, että okei, tuommoinen biisi, no mäpä pöllin ton tosta ja tosta ton ja sitten mä teen tällaisen. Ja se on musta tosi tosi inspiroiva, että mä itse odotan aina joka perjantai aamu, että mä saan kuunnella uuden musiikin listaa Spotifyssa, koska se on vaan jotenkin mieletön palvelu musan tekijälle. Ja mä käytän ainakin itse paljon aikaa siihen niin uuden musiikin etsimiseen ja siihen tutustumiseen ja jotenkin se nälkä on musta tekijänä hirveän tärkeä, mikä ikinä teidän genre onkaan, mutta jotenkin just se, että jaksaa että jää sille sinne mutaan makaamaan, että miettii, että mitä täällä tapahtuu, miksi, miksi tietynlaiset jutut kiinnostaa ihmisiä. Ja itse, mulla meni aika kauan siinä, mä <coughs> pitkään ajattelin, että nyt se jengi on tyhmää, kun ne kuuntelee niin paskaa musaa. Kunnes mä sitten tajusin, että ei, ne ole tyhmiä. <coughs> että et ehkä vika onkin niinku mussa. Ja sen sijaan, että mä mietin, että ja tämä biisi on näin ja näin surkea, niin mä rupesin miettimään, että no, minkähän takia ihmiset tykkää tästä. Yritin nettiin niistä niitä hyviä asioita. Ja yllätyksekseni niin oikeastaan joka biisistä rupesi löytymään niitä. Ja se on ollut mulle tekijänä tosi iso oivallus. Ja on auttanut mua menee eteenpäin merkittävästi. Mutta hei, tuleeko teille mieleen jotain kysymyksiä nyt tähän kärkeen, josta me saataisiin mukavasti vähän dialogiaa? joku aihe, mikä teitä painaa Nyt tähän mennessä? Syntyykö jotain kysymyksiä? Hyvä. Oot. Oot. oli Hesarissa mielenkiintoinen haastattelu ja jonkun aikaisemman haastattelun luin, missä hän sanoi, että hän jonkun verran on kokenut tämmöistä ikärasismia sen suhteen, että ei ton ikäinen nainen voi laulaa ton kuulosta musiikkia. Tämä tämän päivän haastattelu ei onneksi viitannut enää tähän, mutta tota, jonkun verran itsekin on törmännyt tällaiseen, että on olemassa nämä 20, joille kaikki on sallittua ja 30 jälkeen sun pitää jotenkin niin kuin jo musiikki olisi sijoittu ikään, sidottu ikään tai saatko kiinni tästä ajatuksesta, Joo. koetko sä, että ilmiö on olemassa ja mitä meidän kolmikymppisille pitäisi tehdä mm. ja mihin me laitetaan meidän biisit? No mun mielestä... Törkeä hyvä kysymys. Mä, mä näen ton ehkä niin, että no on makuasioita kuitenkin. Mun mielestä kaikkien pitää tehdä semmoista musaa, joka tuntuu niinku itsestään hyvältä. Että totta kai joskus kun joku... Ö, Eerin laulaa nyt vaikka, äh, mikä se sen biisin nimi on nyt tää, josta varmaan on kyse, täydellinen oikosulku, mutta tavallaan niin nuorisokielellä, niin voi syntyä semmoinen, että kääk, mitä tässä tapahtuu, mutta sehän voi olla myös hauskaa. En mä, Musta se ei ole niinku tuomittavaa. Tärkeähän on se, että se, mitä ikinä teette, se tuntuu oikeasti niinku merkitykselliseltä tekijälle. Ja sitten ei kaikki voi tajua kaikkea. Mutta samalla tavalla mun mielestä kun on joku tosi nuori artisti, niin nekään ei voi aina laulaa semmoisia biisejä, jotka selkeästi huutaa semmoista mieletöntä elämän kokemusta siihen tekstin taakse. Et ne ei tunnu uskottavilta. Loppupeleissähän me haetaan, tai jos mä nyt ajattelen, mun, mun duuni Aat on sitä, että mä yritän löytää artisteille musiikillisesti oman kielen. Semmoisen, että se tuntuu todelta, mitä ikinä se tyyppi tekee. Hyvä esimerkki on Pete Parkkonen. On yli kaksi vuotta tehty sen kanssa duuni, että me ruvetaan löytämään sille semmoinen juttu, mikä niinku tuntuisi siitä luontevalta. Ja, se on tehnyt ainakin 40 biisiä ja, ja sitten se koko ajan niinku menee lähemmäs, mutta se on tosi pitkä tie. Mutta et loppupeleissä, että on niinku mielenkiintoista, että jotkut on sitä mieltä, että Anna Abreu alkaa olla aika kehäkettu <laughs> niinku, <laughs> niinku vanhan liiton artisti ja hän on 27 vuotta, jos nyt väärin muista. Eli tavallaan ihan täydellisessä iässä, jolloin useimmat artistit puhkeaa kukkaan. Ja mä ymmärrän, niin ton, mitä Eeri niin tuossa haastattelussa sanoo, mutta mun mielestä ei tuohon ole olemassa mitään niin oikeaa tai väärää. Et loppupeleissä me ollaan ihan semmoisen niin perus artistihaasteen äärellä, että kuinka löytää sellasta, sellainen tapa tehdä musiikkia ja ilmaista itseään, että se tuntuu susta hyvältä ja se myös välittyy kuulijalle sellaisena, kun sä sen jotenkin koet. Että siitä tule sellaista kummallista fiilistä, mitä toi tuossa yrittää. Mä luulen, että ennen kaikkea siitä on kyse. Ja joskushan joku voi ymmärtää väärin jonkun, jonkun ajatuksen, mikä jollain artistilla on siitä omasta jutustaan. Ja silloin me palataan tähän laulukirjoittamisen niin kuin aivan ytimeen. Kun tehdään biisejä, niin jotenkin aina, mä ainakin itse mietin aina tosi paljon, että kuka se tyyppi on, joka tästä voisi saada kiinni ja miksi. Mulla on aina mielessä joku hahmo. Ja jos, jos mä kadotan sen tyypin, niin sitten musta mulla ei ole niin kuin laulua. Ja mun on pakko kirjoittaa sitä jollekin. Se ei riitä, että mä tykkään. Siis, siis mun on pakko myös tykätä siitä itse. Että tota... Ja joskus siinä onnistuu. Tekijäthän aina rakastaa omia biisejä se olisi hirveätä, jos ei rakastaisi. meidän omia, omat biisit on aina maailman parhaita. Öö, Mutta se, että välittöykö ne maailman parhaina muille, se onkin sitten toinen kysymys. En tiedä vasta, siksi mä tiedä vastasiksi sun kysymykseen. <laughs> Onko muita kysymyksiä tähän hätään? Hyvä, mä voin pyörittää täällä mikki, niin mä saan käveltyä. Joo, no mä oon mietitty, tää vähän nykyään tuo kustantamojen niin asema siinä, että onko siinä vähän nykyään tuota, aetarilla tavallaan joissain, joillain taholla, onko siinä sitä, että mennään niin kuin siitä, mistä aita on matalin, niin kun niin suuri osa piiseistä otetaan kustantamojen kautta. Ja siellä on sitten tavallaan ne tiimit, piisintekijöitä, joihin ei kaikki pääse eikä osa monikaan edes haluaisi, että haluaa lähetellä niitä yksittäisiä piisejä, mitä sinä se näkisit sen, että, että kuin tuolla AETR-ympyröissä, kuin laajasti ne piisit oikeasti tulee aina sieltä kustantamoista? Mm. Enkä puhu nyt niinku sinusta, <coughs> vaan niinku kaikista, kaikista teistä AETRistä ja muissakin firmoissa. Mm. Toki on hyvä kysymys. Mm. Mä en sanoisi, että se on niinku aitaan matalin asia, koska kustantamothan on pyrkinyt siihen, että ne sainais parhaat mahdolliset tekijät, jotka tällä hetkellä on. Niiden, kustan niiden ihmisten, jotka pyrittää kustantamoita, niiden ydinintressihan on löytää koko ajan uusia hyviä tekijöitä. Öö, mä kyllä kuuntelen koko ajan biisejä, mitä vaikka meiliin tulee. Mutta rehellisyyden nimissä, niin suurin osa niistä on sellaisia, että niille ei valitettavasti ole käyttöä. Ja se johtuu paljon siitä, että kuitenkin jos me nyt ajattelemme vaikka Kaija Koota, tai Suvi tai Anna Abreota, niin ei ole olemassa yhtä biisiä, jonka ne kaikki voi laulaa. Ja se, että minkälaisen biisin Suvi Teräsniska just nyt haluaa laulaa, ne on, niin kuin, ne on pienen pieniä niin makroasioita, jotka niin muuttaa sen laulun sellaiseksi, että se on just hänelle hyvä tai ei ole hänelle hyvä. Ja jos se ei ole siinä niin kuin kustantajien pirrassa, jotka niin kuin tavallaan luontevasti on lähellä levyyhtiöitä, koska niillä on paljon hyviä kirjoittajia. Ja jos mä ajattelen vaikka HMC, joka on Warnerin kustantamo, joka on siis kirjaimellisesti osa meidän ATR sitä strategiaa. Niin äh, se on vaan niin, niin kuin periaatteessa mä näkisin tämän näin, mä yritän esittää ajatuksiani. Mm. Se ei ole niin laiskuutta. Mä sanon näin, että kustantajista on tullut tosi tärkeä yhteistyökumppani meille. Ja kustantajien tehtävähän on etsiä kirjoittajia ja yhdistää, luoda erilaisia liittoja kirjoittajien välillä. Tavallaan etsiä sellaisia tiimejä ja löytää niitä tyyppejä, jotka on ehkä epätodennäköinen liitto, mutta sitten kun sä laitat ne yhteen, niin siitä syntyykin jotain maagista. Ja me tykätään tehdä töitä aina alan parhaiden kanssa. Mitä se ikinä sitten tarkoittaa? Meillähän on kaikilla siitä oma mielikuva, että kuka on paras ja miksi. Mutta meillä on paljon hyviä kokemuksia kustantajien kanssa työskentelystä. Siellä on paljon tekijöitä, joilla on listoilla hittejä, jotka on tehnyt biisejä, joista me tykätään. Lähes poikkeuksetta kaikki ne tyypit, ketkä mulle ekaksi tulee mieleen, jos mä ajattelen vaan hyvää biisiä ja niiden tekijää, niin ne on jonkun kustantajan kirjoittajia lähes poikkeuksetta. Ja sillä ei tavallaan edes tekemistä sen kustantajuuden kanssa, koska ensisijaisestihan meitä kiinnostaa ne tekijät. Ja sitten esimerkiksi meillä, jos mä ajattelen HMC Publishingia, jossa mäkin olen housewriterina, niin se on tavallaan myös yksi semmoinen HMC vahvuus on se, että me ollaan niin lähellä niitä artisteja. Ja voidaan järjestää biisileirejä, että sinne tulee paikalle Kaija K., Suvi Teräsniska, Anna Abreu. Ja me voidaan ikään kuin pitää huolta omistamme. Ja se on palvelua. Ja, ja niin kuin tiedätte, niin kaikenlainen yhteistyöhän on sellaista, että mitä enemmän sä teet joidenkin ihmisten kanssa töitä, sitä helpommaksi se useimmiten muodostuu, jos se on hedelmällistä. Ja... Jos mä ajattelen mun arkea, joka on niin kuin kymmeniä ja kymmeniä e päivässä ja useita puheluitakin päivässä, ei ehkä kymmeniä, mutta se on aika semmoista, niin kuin, että on niin kuin tosi paljon pieniä asioita, Sitten koko ajan, niin kuin, jos ei olisi olisi muistilistoja, niin mä oikeasti lopulta unohtaisin mun nimeni. Öö, mutta se on semmoista, niin kuin, se on niin kuin, tavallaan se on niin kuin vaan sähläämistä <laughs> periaatteessa. Ja silloin ei ole hirveästi ylimääräistä energiaa siinä jakkaralla lähteä vaikka opettamaan tai et, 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 jotenkin mä, Kustantajat tekevät tavallaan semmoista esityötä siinä, että ne etsivät niitä kirjoittajia ja lyö, lyö niitä yhteen. Ja tokihan tulee, meidän elämään tulee uusia kirjoittajia, jotka me äkkiä sainataan sitten taas meidän kustantamolle. Mun mielestä se on, vaan niinku, se on osa sitä koko sellaista, sitä yht, sitä organisaatiota, se on tosi tärkeä osa tätä koko kenttää, että siellä on ne kustantajat, jotka pitää huolta niistä kirjoittajista, lennättää niitä ehkä maailmalle, yhdistää niitä biisileireillä. Henkko mun tarpeisiin, kustantajasta on ollut tosi tosi paljon hyötyä. Vaikka mä tunnen kaikki tyypit alalla, kirja, siis kirjaimellisesti, mutta silti mä koen, että siitä on ollut mulle tosi paljon hyötyä koska oikeastaan sitä kautta mä oon myös tutustunut vielä semmoisiin ihmisiin, joihin mä en olisi ehkä sit lopulta tutustunut öö, ja löytänyt semmoisia yhteistyökumppaneita. Mä välillä puhun tekijänä ja välillä ATRnä, koittakaa jaksaa, mutta <coughs> <coughs> mä oon aina ajatellut, että se on kuitenkin sit yksi vahvuus, että on nämä kaksi hattua päässä vuorotelle. Mutta tuohon on vähän vaikea ehkä vastata sille järkevästi. Tämä menee tämmöisessä rönsyilyksi sä yhtään kiinni, mitä mä sanoin? Mm, joo, ihan pikku jatkokysymys. Joo. Olisiko se sitten kuitenkin kallistumassa siihen, että pikkuhiljaa tavallaan kaikki uudet NS-huippukirjoittajat menee jonkun kustantamon kautta, koska monetkaan aettarat ei edes kuuntele irrallisia sähköpostiin tulevia biisejä niin. tekijöiltä, vaan ne kuuntelee ne, mitä kustantamot ehdottaa. No tuohon mä en osaa vastata muuten kuin omalta osaltani, niin mä kyllä kuuntelen niitä, mutta mä en vastaa mm. läheskään kaikkea, koska sitten välillä kun mä vastaan johonkin viestiin, niin sitten tulee jotain aika crazy backia. Ja, ja sitten mä en niin kuin, mulla ei ole hirveästi aikaa semmoiseen ylimääräiseen dialogiin kuitenkaan. Ja mä sanon kaikille aina, että jos, jos kaipaa niin palautetta ja näin, että mä aina niin kuin, ja mua pitääkin Niinku huomauttaa, laittaa uusi maili perään ja silleen, että hei, että kuunnellut tämän? Ja sitten tavallaan, jos ei sen niinku kolmannen muistutuksen jälkeen kuulu mitään, niin sit se kannattaa ehkä ajatella sillä, että okei, ehkä se ei ollut kiinnostava tai hyvä. Mutta jos mä rupeisin esimerkiksi aaterana kuuntelemaan kaikki demot, mitä meille tulee, ja vastaamaan jokaiseen, niin se olisi ihan koko päivän duuni. sitten mä en enää nähtis pitää niinku huolta meidän artisteista, tai niistä, joka on, joka on kuitenkin se mun ydinduuni. Totta kai se uuden etsiminen on Öö, Mutta ihan siis rehellisyyden nimissä tämä kenttä muuttuu koko ajan tosi paljon, öö, artistit kehittyy ja et jos mä sanon vaikka A.R.N.ä, mä aina sanon tätä, että kun te lähetätte biisin nyt vaikka Laura Närhelle tai Kaija Koolle, niin älkää missään nimessä lähettäkö sellaista biisiä, joka oli jo viime levyllä vaan tehkää jotain, joka voisi auttaa sitä artistia löytämään jotain uutta. Ja mä kuulen tosi paljon semmoisia biisejä, jossa kaikki on niinku oikein. Mutta sitten ne on, niinku, ne on niinku vaan täydellisen keskinkertaisia. No ihan hyviä. Niissä on ihan kivat lyriikat ja tuotanto jytää. Mutta sitten kun niitä ei ole tavallaan niistä puuttuu just se joku sellainen kontakti siihen artistiin, semmoisen niin että mistä se haluaa laulaa, miksi se haluaa laulaa. Ja sitten niillä ei vaan oikeasti ole mitään käyttöä. Ja kyllä mä sanoisin, että jos vastaan tulee aivan sairaan hyvä biisi, niin kyllä se tehdään. Mutta se, että se kohdistuu just, että mulle tulee paljon biisiä, missä mä sanon, että tämä on hyvä, mutta mulle ei ole tähän vaan artistia. Sekin on niin kuin tosi arkea koska ne on, ne on niin, se on niin pienestä kiinni. Et musta hyvä esimerkki tästä on esimerkiksi että mä oon ollut joidenkin mun artistieni biisileireillä siksi, että saataisiin vaan mahdollisimman paljon nyt kirjoittajia, jos ollaan sellaisessa tilanteessa, että ollaan vaikka voitettu Idols ja, ja sitten pitää saada hyviä biisejä. Ja mä yritän välttää ARR omille artisteille kirjoittamista, koska silloin multa häviää perspektiivi. Niin kuin mä sanoin, omat biisit on aina parhaita. ja, ja sitten se, mun tärkein työkalu on kuitenkin se perspektiivi. Mutta musta se on kuvava, että vaikka mä oon jonkun ihmisen ATR ja mä oon jossain kirjoittamassa sille biisiä, niin mäkään en osaa tehdä sellaista biisiä, joka menisi sille artistille läpi välttämättä. Et se on tosi, no, niinku, mun mielestä jokainen biisi, joka löytyy artistille, on aina pieni ihme. Ja mä edelleen ajattelen niin, puhumattakaan, että ne hittejä, se se vasta ihme onkin. Tämä tulee nyt ton jatkeeksi, jos laitat sun housewriter hatun päähän. Jos olisi niin hauska tilanne, että olisi sitä kustaria tarjottu, niin mitä sä koet niin kuin, tota, ihan silleen vielä aloittelevan, joka on just ehkä vähän pääsemässä johon kiinni, niin kuinka paljon sun mielestä kannattaa miettiä ja vähän katella eri vaihtoehtoja, vai näet sä, että se on niin, kuin niin, hyvä juttu, että siitä pitää vaan tarttua heti kiinni? Siis että kun kustantamoja on paljon, mm. Näetkö, että Suomessa niin olisi ihan hirveän suuria eroja, niin kuin että, että tavallaan selkeästi olisi semmoinen, saatse, saatko kiinni joo, ajatuksesta, Siis totta että... kai niissä on eroja, joo. mutta tämähän on, tämähän on tosi... Niin kuin... Asko sanoo, niin kuin tuulien haistelu bisneksessä. <laughs> et, et Asko ja minäkin toimme haistella Tähän. Okei, tänään on tämmöinen meininki. Ei se, eihän näihin ole, niin tämä ole matematiikkaa. Musta me ollaan tosi voimakkaasti henkilö Et pitää syntyä semmoinen fiilis, että jonkun ehkä kiva olla tai se inspiroi, vaikka se on ihan kusipää. Se voi olla mitä vaan, mutta et, tai että tiedät, että tuon kustantamon yksi on toi ja sä oot aina halunnut tehdä sen kanssa ja sulle syntyy siitä semmoinen mielikuva. Tavallaan ne kirjoittajat aika paljon kertoo siitä kustantamosta. Jos mä ajattelen nyt näitä meidän isompia kustantajia, niillähän on kaikki ihan älyttömän hyviä kirjoittajia. Siis törkeän lahjakkaita ihmisiä. Ja loppupeleissä sun pitää aina ajatella, että mitä sä itse kaipaat sieltä liitolta. Mä en usko, että semmoinen loputon kilpailuttaminen, että jotenkin mä itse olen sitä mieltä, että jos se tuntuu oikeasti hyvältä, niin sitten hypätään ja uidaan ja sitten ne diilit kestää, en tiedä, kolme vuotta ja jos oli huono diili, niin sitten kolmen vuoden päästä voi voit tehdä jotain muuta, mutta tavallaan se sellainen, että jos kaiken aina jotenkin yrittää älyllistää ja tehdä mahdollisimman hyvät rossat soppareihin ja aina ajattelee sitä, että mitä mä menetän, jos mä teen tämän sopimuksen, sen sijaan ajattelee sitä niin kuin koko kuvaa, niin silloin se elämä on ehkä vähän vaikeampaa. Mä itse, ja nämä on nyt luonekysymyksiä. kysymyksiä, mä ymmärrän, että jos joku niin kuin oikeasti on noista huolissa. Mä oon itse ehkä vähän semmoinen huithaipeli. Että musta on kiva oikeasti, mä tykkään yllätyksistä, mä tykkään siitä, että asiat muuttuu. Ja Henkko, jos mä ajattelen vaikka, että mulla on kustannussopimus, niin kyllä mä väitän, että loppupeleissä ne mahdollisuudet, joita se on tarjonnut mulle loppupeleissä, palvelemaan enemmän kuin se, että jos mä olisin pitänyt jokaisesta prosentista kiinni ja ollut tällainen niin oman elämäni Suuri hallitsija. Tämä on tämmöistä antamista ja lainaamista ja välivarastamista tämä homma. Kiitos. Mutta se minkä, jos mä ajattelen aloittelevaa kirjoittajaa, ja te olette varmaan kaikki jo tehnyt pitkäänkin, mutta jos se ei ole kustannussopimusta, niin kyllähän siitä saa hirveän mielettömät verkostot parhaimmillaan. Ja loppupeleissä se on teistä kiinni, kuinka te hyödynnätte sitä. Kukaanhan ei teitä kädestä pitäen sieltä niin kuin vie sessiosta. Sessioon teitä yhdistellään, joo, on biisileirejä ja näin. <coughs> Mutta loppupeleissä se on kuitenkin siitä teidän aktiivisuudestanne. Ihan sama, että ei tuolla ole yhtäkään menestyvää artistia, joka olisi kädestä pitäen niin viety sinne festareiden päälavalle. Kyllä se lähtee siitä niiden omasta liekistä ja siitä niin kuin mielettömästä tarpeesta tulla huomatuksi ja kertoa näitä asioita se on yksi asia, jonka mä oon kyllä oppinut. Että Tartsania ei kande nostaa puuhun, koska ei se siellä pysy, jos se sinne itse kiipeä. Mitä sitten? Kysymyksiä, ihan varmaa kysymyksiä. Te olette kaikki ajattelevia intohimoisia musantekijöitä. Teidänpä on täynnä kysymyksiä. Yes, moikka. Mä itse asiassa kysyisin tuosta enkunkielisestä musasta, koska itse teen myös englanniksi biisejä ja myös omaa bändini bändiä, niin, niin tota, mikä, niin kun, kun mainitsit just tuosta Almasta nyt niin esimerkkinä, niin et miten te niin kun näette enkun projektit tällä hetkellä, lähettekö te panostaa niihin, tai niin kun miten enkun mu saa tekevän kannattaisi niin kun lähteä viemään asioita eteenpäin, koska musta tuntuu, että ehkä se mielikuva joskus aikaisemmin on ollut vähän semmoinen, että, että se palaute on ollut vähän sellainen, että tehkää suomeksi tai niin kun eri niin, Joo, ja toihan on niinku surkein heitto, että tehkää suomeksi, niin siitä kaikki olisi hyvin, koska eihän se niin ole, koska sun pitäisi oikeasti löytää mielenkiintoinen kieli ja tapa ilmaista itseä, ja ei se keltää käy niinku tälleen. Mm. Öö, no siis, jos mä ajattelen ison levyyhtiön toimesta, joka pyrkii löytämään niinku biisejä, jotka toimii isosti, joista voi tulla hittejä, joista voi tulla ilmiöitä ja jotka pärjää listoilla, niin... Öö, Mehän etsitään niin popmusiikkia, etenkin vaikka minä julkaisisin kaikki englanninkielisten kitarapoppia soittavien bändien levyt Suomessa, mm. niin ei niistä tulisi sen suositumpia täällä, koska mm. meillä ei ole sellaista kulttuuria. Mä Tiedän sen, kun mä olen itse soittanut mm. 20 vuotta englanninkielellä laulavassa tai niin esiintyvässä rockbändissä ja saanut nauttia paljon niin kuin ihanista asioista sen tiimoilta, mutta aina minulla oli sellainen fiilis, että mikä ei niin kuin riitä. Nyt mä ymmärrän paljon paremmin, että miksi näin on ollut. Uh, Mutta ehkä tässä, jos me nyt. Me ollaan aika pieni maa. Se on minusta niinku hirveän hyvä muistaa. Sitten musan teki, että mehän ollaan hirveän intohimoisia musasta. Me etitään sitä, me halutaan löytää uusia asioita. Ja sitten välillä me erehdytään luulee, että kaikki muutkin on sellaisia. Kun tosiasiassa suurin osa maailman ihmisistä on onnellisia, jos ne saa kuunnella. 200 niille tuttuu biisi, eikä ne kaipaa niin kuin, mitään sen lisäksi. Ja ehkä just niin kuin englanninkielisen musan rintamalla, niin kyllä mä väitän, että suurin haaste on se, että ulkomailta natiivien tekemä musa on niin kovaa kamaa, on niin laadukasta, että kun sä laitat ne kaksi asiaa vierekkäin, niin sit sinun on väistämättä semmoinen, että se joku mieletön italialaisen kokin tekemä, napolilainen pizza ja sitten kotipizza. Siinä on vaan se semmoinen joku. Ja sitten kun sä meet Italiaan sen kotipizzan kanssa, niin ei se vaan, se ei vaan mene läpi ihan samalla tavalla. Et, et periaatteessa, ja tämä on ihan hirveä, että mä sanon näin, mutta kyllä, mä, kyllä se on oikeasti se semmoinen ää, oikeanlaisella foorumilla, ää, oikeanlaisen musiikin kanssa, ää, tai, palana taaksepäin Niin Lähtökohtaisesti mä väitän, että jos Suomesta haluaa päästä maailmalle popmusiikilla, sen pitää olla semmoista musiikkia, josta markkinointi-ihmiset innostuu. Mm -hmm. Ei semmoista, mistä musa-entusiastit välttämättä. Se, se tavallaan se, se, maailmanlaajuinen sykli lähtee siitä, että ihmiset näkee niin saippuan, sellaisen saippuan, jota tätä mä osaan myydä kaikille. Ne ymmärtää sen. Ne ei eti sitä vähän erikoisempaa saippua, ne markkinointi-ihmiset. Eikä suurin osa yleisöstäkään. Ja, se on vaikea laji. Se on ihan niin kuin meistä. on niin kuin formula ykkösi, se, että kun tehdään niin kuin maailmanlaajuisia tai semmoisia hittejä. Ja hy hyvä esimerkki just Alma, joka päätyi saksalaisten kanssa tekemään sitä musaa. Ja sieltä syntyi kontaktit Englantiin ja Amerikkaan ja, ja, ja se tavallaan meni vähän sillä että oho, tämä menikin näin. Se tarina on sellainen, mitä oikein olisi pystynyt kukaan käsikirjoittamaan. Mm. Öö, ja sitten toki nämä on onnenkantamoisia osittain. Oletko oikeassa ajassa oikeanlaisen musiikin kanssa? kommunikoikse mm. muillekin kuin tekijöille? Me ollaan tavallaan kuin mysteerin äärellä. Henkko, jos sä, jos sä kysyt multa, että kiinnostaako mua adr r ulkomaalainen musiikki niin ihan, tai englanninkielinen musiikki, niin ihan sairaasti. Musta mm. olisi maailman siisteintä, että mä löytäisin artistin, jonka, josta tulisi maailman niin kuin, yksi merkittävistä tekijöistä. Mä en ole vielä törmännyt siihen. Mm. Mutta se ei ole mikään semmoinen, että ei missään nimessä. Mm. Mutta se on niin iso efortti jos mä vaikka tuommoista isoa levyyhtiötä, että lähtee viemään niinku ulkomaille, koska sä, oot, mm. sä kilpailet automaattisesti Bionsen ja kaikkien Drake ja kaikkien kanssa. Olet heti niinku siinä pelissä, mm. jossa lähdet iso levyyhtiön kautta viemään. Ja sen pitäisi niinku toimia siinä kontekstissa, mm. olla yhtä hyvää. Siinä ei auta niinku selittää, että tämä on makeata, kun tässä on tämmöistä lappalaismystiikkaa. Ja tiedät, mutta samanaikaisesti mieltä hän on pärjännyt hyvin tällaiset vähän erikoisemmat jutut, mikä on ihan mieletöntä. Koeksi sitten tavallaan, että jos, jos ei niin pyöritä tavallaan siinä Beyoncé-genressä, niin on vähän karua, ehkä. <laughs> niin sit tavallaan, tai siis tarkoitan lähinnä sitä, että jos pyöritään vähän enemmän jossain indie-maailmassa, koska siinä on vähän eri maailmalla maailmanlaajuiset markkinat taas sit on kuitenkin aika paljon isommat sitten taas. Juuri siinä. näin, mutta sitten sun pitää ehkä mm. enemmänkin just löytää sieltä niinku maailmalta niitä oikeita leibeleitä ja mm. oikeanlainen agenttuuri ja ehkä tosi hyvä, että olisi joku hyvä manageri, mm. jota monille ei ole. Mm. Mutta se on ihan totta, maailmallahan on tosi aktiivinen semmoinen tietynlainen, jos sitä nyt voi indiskeneksi sanoa, musiikkia, mm. joka ei välttämättä soi radioissa, jota ei välttämättä kuluteta ihan mm. älyttömästi suoratoistopalveluissa, mutta kuitenkin niille on selkeästi tilaa, ja mm. bändeillä on keikkoja ja näin. Ja siinähän joku Music Finland auttaa tosi paljon. Mm. Et mä muistan aikaa ennen Music Finlandia, me mentiin jonnekin Amerikkaan, niin se oli, että niinku, mitä me täällä tehdään. Mm. Ja sitten kun tuli Music Finland, niin se oli jotenkin ihanaa, että oli ihmisiä, jotka olivat siinä oikeasti mukana. Mm. Eikä sekään vielä ratkaise mitään, mutta on ainakin jotain. Mutta vähän niinku, si, siinä on vähän erilaiset säännöt mun mielestä Sitten, Tai emme onko siinä sääntöjä, se on mm. vähän tyhmä sanon näin. Mutta se, se, vaatii tosi paljon sitä, että ehkä tykkää nukkua joidenkin makuuhuoneen lattiolla. Ja mm. Ehkä ihan hyvä, että on lasta kotona, ja, joka odottaa äiti kotikeikoilta. Mm. sehän on sellaista niinku pioneerityötä. Sopii, sopii, sopii 20 Sopii jossain vaiheessa mä huomasin bändihommissa, kun mm. ei menottu millään saada treenejä, kun kaikilla oli muksu siellä ja vaimo tuolla. Että tämä on nuorten miesten homma. Mm. <laughs> se, se on vaan tuonne realiteetti. Mm. Ehkä liittyy tuohon sun mm. kysymykseen, että jossain vaiheessa sekin on vain niin vaan hyväksyttävä, maailma menee eteenpäin. Mutta kategorisesti en usko, että kukaan vastustaisi Suomesta tulevaa hyvää englanninkielistä musaa. Mm. Ei, ole, olemassa semmoista. Ei me ei puhuta tuolla, että pysykää erossa siitä. Älkää, mm. älkää. Että ei ole mitään sellaista. Mm. Tietenkään. Mm. No niin, lisää kysymyksiä. Hyviä kysymyksiä. Kuka haluaa kysyä seuraavaksi jotain? Askarruttaa, askarruttaa. Mitä mieltä sen, Saara Aalto-keissistä? Saara aalto Tota, no, mä sanon tästä joo. Mitä me, mun on hirveän vaikeaa. Mua on pyydetty kommentoimaan sitä niin televisioa ja kaikkea. Se on tavallaan niin kuin täysin irrallinen asia suomalaisesta musa jos mä ajattelen. Mun mielestä Saara on juuri siellä, missä hänen pitää. Mä oon äärimmäisen onnellinen hänen menestyksestään. Ja jotenkin mulla on sellainen fiilis, että, että mä tosiaan toivon sydämeni pohjasta, että toivottavasti häntä vihdoinkin ymmärretään ja joku osaa työstää sitä uraa. Jota mä en oikein usko, että Suomessa kuka osaa, enkä mä tiedä, onko täällä edes. Niin kuin, ehkä nyt en tiedä, mutta esimerkiksi sen kohta mun olisi hirveän vaikea ajatella. Mä en osaa vieläkään niin ajatella, että minkälaisen levyn mä tekisin Saaran kanssa. Mulla ei ole syntynyt sitä valoa. Mutta siis se on ihan mieletöntä. Ja, tolla, ja, siinä toteutuu just se, missä mä sanon, että kun joku päättää, että hitto soiko, mä haluan, että mut huomataan. Ja sitä ei tee kukaan sulle. Ja, ja sitten se, että kuinka paljon skeidaa Saara, Saara on saanut ja se on silti jaksanut. Ja mä oon jotenkin tosi tosi iloinen hänen puolestaan. Ja vähän ylpeäkin, että Suomesta tulee joku, joka on noin hullu ja uskaltaa tehdä tuollaista. Se on hienoa. Mikä fiilis sulla on siitä? Mulla on siis tosi hyvä fiilis, mutta miettinyt vaan, että, että mikä juttu on siinä, että... Ai ah, niin joo, meillä on toi. <coughs> niin, mulla on tosi hyvä fiilis Saara Aallosta, mutta miettinyt, että mikä, mikä on se juttu, että hänet sitten bongataan maailmalla eikä kotimaassa ollenkaan niin kaikesta yrittämisestä huolimatta. siinä on varmaan just näin, tämmöinen kulttuuri, kulttuurien ero, että meillä ei ehkä ole sellaista, tai jos ajattelen, että joku englanti, missä on paljon kaikkea musikaalia, niin mieletöntä laulajuutta ja joka on tämmöisen niin kuin kaikenlaisen musiikin jonkinasteinen mekka, jos teille Lontoota, niin musta tuntuu, että siellä on niin paljon sitä historiaa ja niin paljon tekijöitä, että sieltä voi oikeasti löytyä sellainen porukka, joka niin kuin oivaltaa ja ymmärtää, mistä on kyse ja mitä tässä kannattaisi tehdä. No, tosiaan toivon niin. Koska musta olisi itse vähän surullista, jos se päätyisi siihen, että hän palaisi Suomeen ja me tehtäisiin täällä joku cover missä on Frozen musikaali biisejä. Se olisi musta vähän silleen traagista. Ois se. Niin, just näin. Mutta jos sen tehdään Simon Cowellin kanssa Englannissa, sitten yhtäkkiä se voi olla maailman makea juttu. Niin. Koska se tavallaan se koko ympäristö tukee ja ne ymmärtää. Nyt siis just nyt. sitä mietinkin, että miksi tavallaan, että kun siinä kuitenkin on niinku, sillä tavalla jotakin siinä on nähty mm. ulkomailla, että miksi niinku semmoista artistia ei lähdetty vaan viemään eteenpäin ja hakemaan niinku sit sieltä muualta. Heillä Hei, on visio siihen. Niin. Okay. Se, ei, mutta oikeasti se on niin yksinkertaista. Että en mäkään, jos mä ajattelen vaikka, Valtteri torikkaa, jonka mä, te Kaan mä, teen töitä. Eihän Valtteri olisi ollut semmoinen levyyhtiö, että etsimme tällaista 30-vuotiaista komeaa oopperalaulajaa, joka laulaa aikuisille ihmisille lauloja komealla äänellä. Ei se ole, eihän se ole minkään, kenenkään levyyhtiön niin on strategiassa. Mutta sitten kun Valteri tuli televisiosta tähtiä, tanssi, ei ohjelman kautta, ja tavallaan osoittaa mielettömän heittäytymiskykynsä ja äänensä ja ihmiset rakastuu häneen ja ikään kuin kertoo meille, että mitä mun kanssa voi tehdä. Ja jostain syystä Walterin kohdalla oli hirveän helppo nähdä, mitä se on. Ja Saarahan esiintyy Walterin levyllä ja heillä on yhteinen historia tavallaan. Ja tämä on alan hienous. Saaralle ei voi kopipeistata sitä samaa asiaa. Saaran pitää löytää se oma asia. Ja se on just miksi mä rakastan tätä alaa, Et ei mulla ole siihen vastausta tässä näin. Sitten puhuit... Olemme mysteerin äärellä aina. Joo, puhuit tuota levyyhtiön strategiasta, niin... tai sanoit, niinku luettelit, mitä ei ole tavallaan levyyhtiöiden strategiassa, niin mitä siellä sitten on? Tehdään hittejä. <laughs> no se riippuu varmaan levyyhtiöstä. Meillä mehän ollaan aika silleen, öö, joku voi ajatella niin kuin vanha että meitä oikeasti kiinnostaa artistiurat. Meitä kiinnostaa se, että me voidaan tehdä niin pitkää yhteistyötä. Historiallisesti artisteilla harvoin on uraa, jos heillä ei ole hittejä. Se on ollut silleen niin kuin aikojen alusta asti. Ja meillähän on sillä lailla eri Warnerilla, koska meillä on se Warner Music Live siinä rinnassa, rinnalla. Niin me voidaan ajatella sitä koko uraa. Me voidaan ajatella, että Okei, okay, tässä on tämä levy. Me tiedetään, että se myy toivon verran. Se ei ole sinänsä kannattavaa, mutta sitten tämä koko kuva, tuolla on paljon keikkoja. Ja me saadaan tästä tosi mielenkiintoinen kokonaisuus ja kannattava. Ja me voidaan ajatella sillä lailla, että se on meille se etu. Ja sen takia just esimerkiksi me voidaan tehdä hengellinen levy jipulle, koska me ei ajatella, että meidän ainut kriteeri jos se, että pärjääkö se Spotifyssa kyllä meidän strategia on koko ajan olla, tehdä mahdollisimman rikasta musakulttuuria. Meillä on bile-räppiä ja meillä on opera ja pitkän linjan pop-taiteilijoita ja artisteja ja bändejä. Ja tosi paljon mä kuulen juttuja, että levyyhtiöitä ei enää kiinnosta bändit. Since when? Tuokaa hyvä bändi. Mä teen neljän bändin kanssa duunia. Kyllä se viideskin mahtuu, jos se on vaan tarpeeksi hyvä on ihmeellisiä tuommoisia yle yleistyksiä, jotka ei pidä lainkaan paikkaansa. Mm. Mutta joo, ei meillä sinänsä ole mitään strategiaa, että nyt on pakko sainata tällaisia tai etsitään vain tällaisia. Kyllä me koko ajan pidetään korvat auki, mikä on kivaa. Mä en tiedä näyttäytyykö se siltä <laughs> ulospäin, mutta... Mutta meilläkin on siis, en mä, meillä 60 artistia Warnerilla, niin kyllä se nyt on aikamoinen kirjo musan tekijöitä. Mitä sitten? Nyt kun mä pyydän sinulta taas AETR-hattua päähän, niin tota, kerro demoista. Joo. Minkälainen on hyvä demo noin niin tekniseltä tasoltaan? Teknisesti hyvä. Niin, niin, minkälaista, sä, minkälaista demoa me mieluiten ei puhuta siitä biisistä vielä, sinänsä, Joo. vaan teknisestä toteutuksesta? Toi on hyvä kysymys ja varmaan, tai niin kuin selkeästi monet sitä aina miettii. Demon yksi ehdottomasti tärkein elementti demossa on se, että se laulun muudi, se mikä sen biisin semmoinen vahva tunne, että se välittyy siitä. Ja lähes sataprosenttisesti se tarkoittaa sitä, että olisi ihanaa, että siinä on laulu vireessä. Se on tosi tärkeä. Koska jos mä saan laulu, demoja, missä on laulu aivan, niin kuin, siis oikeasti joskus on niin järkyttäviä epävireisiä lauluja, että kun mä en ole niin kuin varma, että onko mä piilokamerassa vai kuuntelenko mä jotain niin kuin vielä löytämätöntä mestariteosta, niin mulla ei tavallaan niin kuin ole työkaluja muuta kuin ehkä sanoa, että sori, Mm, mä kaipaan demoilta, että ne voi aiheuttaa musta jonkun emotion. Mä en kaipaa sitä välttämättä, että niissä on haettu se arrimaaliin asti tai mitä vaan. Että, et tavallaan joskus, jos on hyvin laulettu demo, missä on vaan piano, on kiinnostavampi kuin semmoinen, missä on tavallaan kaikki oikein koska se tärkein on se, että siihen syntyy joku fiilis. Me Immosen Jukan kanssa joskus puhuttiin jossain elvis seminaarissa siitä, että tavallaan parasta olisi, kun se lauluraita olisi niin hyvä, että tarvittaessa sen voisi siirtää lopulliseen äänitteeseen. Ja se ei tarkoita sitä, että sen pitää laulaa kuin Selin Dion, vaan niin, että siinä on joku tosi vahva emotio. Että se on oikeasti, että siihen demolauluun kannattaa kyllä satsata. Mm se on jotenkin kaikista tärkein, mutta tai niin tärkein on se, että niistä syntyy fiilis, että vitsi tämä tekijä rakastaa tätä biisiä. Mä en tiedä, sitä, mitä se tarkoittaa, mutta Pelle Lidl, hieno kustantaja A&R Universalilta sanoi just, että jos mä saan demon, joka on jotenkin puolivillainen, huono, whatever, niin kuulijana mulle syntyy fiilis, että edes tekijä ei välittänyt tästä kappaleesta niin paljon, että olisi tehnyt siitä kunnon demon. Musta se on semmoinen hyvä ajatus, että ei vaan niin kuin roiski. Et sit, Jos te kuvittelette, että mun postilukkuun tulee joka päivä biisejä, niin kyllähän te haluatte, että se erottuu siitä joukosta. Ja mikä on paras tapa erottautua, on se, että siinä on joku emotio, joka vangitsee. Mua ei tavallaan kiinnosta se, että kuinka hyviä... Hyvin te osaatte tavallaan semmoiset tekniset vähän niin kuin kliseet, että siellä on jonkinlainen komppia, jota Mua kiinnostaa se, että pystyykö se biisi, niin kuin, onko siinä emootio, se, tuntuuko se jossain. Se on se niin kuin kaikista tärkein. Hyvä esimerkki tästä on just rakas ystäväni Knipi Egotripistä, jonka demoista aina sanotaan, että, tuo, että, että, että se demo oli parempi kuin se lopullinen, mutta kun, jos ihmisellä on niin kuin, täydellinen tapa soittaa kitaraa ja huokailla siihen päähän, päälle joku melodia, niin että syntyy semmoinen oh ja a-fiilis. Ah niin sä tavallaan tarvitset muuta, mutta harvalla on sitä taitoa. Mut kuin Knippingin tapauksessa, niin, niin niitä on vaan ihana kuulla, kun se vaan soittaa ja laulaa. Mutta Amerikassa tai tuolla, niin siellähän, öö, mitä mä oon ymmärtänyt, niin kaivataan, Tyyli, että sen tuotannon voi siirtää ja vaihtaa vaan laulaja. Et, et ulkomaille mä en välttysy lähtisi kauhean keskeäräisillä demoilla. Suomi on ehkä vähän erilainen siinä mielessä. Mutta kyllä, kyllä, niille rakkautta pitää antaa. Mutta rakkautta on monenlaista. Mitä sitten? Onko demoista jotain kysyttävää? Mä no, katson tätä mun PowerPointia. Kiinnostaako teitä kouraita asiat? Onko niissä jotain, mitkä teitä, kun nythän on paljon ollut puhetta siitä, että enää vaan kouraitella pääsee levyille, tai onko teillä siitä jotain? Onko se teille kiinnostava aihe? On, on. Mikä sua kiinnostaa siinä? Niin. No, kiinnostaa. no kiinnostaa just toi, mitä sä sanoit, että että onko se niin, että enää vain kooperaatilla pääsee levylle ja sitten myös niin kuin, tai mulla joskus tulee niin kuin fiilis, että, että niin kuin jotenkin se olisi automaattisesti parempi, kun sinun on monta tekijää, mutta musta se ei välttämättä niin ole siellä. mutta miten mieltä sä oot? Ei ole automaattisesti parempi, jos on monta tekijää. <laughs> mulla on postilaatikot täynnä biisejä, missä on paljon tekijöitä. Öö, toki jos, jos joku hyvä kustantaja järjestää Suomen parhaiden popkirjoittajien kirjoittajien tuota, ollessa kirjoittajina jonkun biisileirin, niin huonoinkin biisi on aika hyvä. Mutta se, onko se riittävä hyvä levylle, niin ei, ei läheskään aina. Että ehkä prosentuaalisesti, no siis paljon niistä jää käyttämättä niistä biisille biiseistäkin. Ja parhaimmillaan siellä syntyy ihan mielettömiä helmiä. Se on, mä itse ehkä kirjoittajana, mun on niin kuin nykyään vaikeampi rupea kirjoittaa yksin, koska se on musta niin inspiroivaa mennä samaan huoneeseen eri tekijöiden kanssa. Ja sitten siinä on myös semmoinen hyvä puoli, että kun mä oon tämmöinen niin vanhan liiton Beatles-fani, joka aina aloittaa kaikki niin kuin akustisella kitaralla aamollista, niin sitten se on ihana mennä semmoiseen sessioon, missä on joku mieletön tuottaja, joka pystyy luomaan heti jonkun muudin ja sitten yhtäkkiä mä oonkin tekemässä urbaania popmusiikkia jollekin nuorelle naiselle. Sen sijaan, että mä teen niinku setien musaa. Ja tavallaan sillä, että kenen kanssa sä teet, sä pystyt hirveästi, ö, tai pystyy tekemään niin erilaisia juttuja. Ja mä, mä, näen sen kyllä ihan mielettömänä rikkautena, koska se on nyt uusi kulttuuri meillä Suomessa. Meillähän ei ole ollut mitään kauhean voimakasta -right kulttuuria. Et jotenkin me ollaan aina oltu silleen, että korkeintaan just tekstittäjä ja säveltäjä ah, äh, älkää tulko viemään mun teosta <laughs> henkisesti. Ja nyt meillä on syytynyt niin ihan uudenlainen ilmapiiri, että ihmiset tykkää tehdä yhdessä. Ja mun mielestä se, kyllä, se, se voimistaa meidän niinku tätä kulttuuria. Mä oon kuullut semmoisia jääriltä semmoisia kommentteja. Mä kuulin heti, että kun se tuli radiossa, että se on just semmoinen biisileiri biisi. Okei. Okay. Kerro mulle, että millainen se sitten on. Keskinkertaiset biisit on keskinkertaisia, mutta niitä niit tulee makuuhuoneessa ja biisileireillä. Ää, ja en mä tiedä, mä oon itse, jos mä nyt ajattelen vaikka itse tekijänä, niin mun mielestä yksi, tai niinku, mä oon tehnyt, mä sanoisin, että tänä vuonna biisileireillä, niin mä oon tehnyt niinku, ehkä mun kolme suosikkibiisiäni, josta yksi on Suvi Teräsniskan Elämäni miehiä, vai miehet, Toinen on kajako, on joku, jonka vuoksi kuolla. Ja kolmas on Anna Abron kaikki, mussa rakastaa kaikkea sun. Ja en mä, tii, en mä kuule, että ne on niinku biisileiribiisejä. Musta ne on vaan ihania biisejä, jotka on niin kuin räätälöity artisteille artistien läsnä ollessa. Öö, niin. Saanko kysyä jatkokysymyksen? Joo. Mutta voiko tästä nyt vetää niin kuin edelleen sen johtopäätöksen, että niin kuin yhä vankimmin niin kuin tavallaan kannattaa hakeutua jonkun kustantamon Piiriin, koska niinku ilman kustantamo on nyt tosi vaikea sillä, että hei mä olisin tuossa biisileirille, kuka ottaisi ja mm -hmm. mihin? Nyt no se periaatteessa siis, niinku? jos se tuntuu siltä, mitä sä haluat tehdä, siitähän tässä on kyse, että koet sen niinku mielekkääksi ja kyllä se on, on, on se, niinku, se on hyvä tapa päästä siihen peliin mukaan, jossa lauluja mahdollisesti valitaan eri artistien levyille on se mahdollista päästä niille muutenkin, mutta mut se on vaikeampaa. Ja, ja täh, mehän ollaan, niinku me ollaan ihmisiä ja me tykätään siitä, että me tunnetaan ja tiedetään toisemme ja jotenkin helpompi kuulla, kuulla asioita, jos joku on ikään kuin valinnut jo sut. Ja se on, se on jotenkin kauhean musta inhimillistä. Et, et, mä en koe olemani mikään kauhean hyvä laulaja yhtäkään mun demo demo, tai demoista, jossa mä itse laulan. Sitä lauluraita ei voi laittaa mihinkään, mutta onneksi niin elämä on suonut mulle sen, että mä olen saanut tehtyä semmoisia biisejä, joista on tullut menestyneitä. Niin totta kai se vaikuttaa siihen, että kun mä lähetän jollekin biisin, niin ne ajattelee, että okei, okay, tämä on nyt Lassi, se on tehnyt ton, ton. Mutta siis tosi moni mun tekemistä biiseistä ei päädy mihinkään se on ehkä semmoinen hieno asia, mitä mä oon oppinut, että parhaistakin parhaimmat tekijät, niin että ne tekevät välillä surkeita biisejä. <tos> <tos> ja sitten se on jotenkin sellainen ollut tosi tärkeää, että ei pelota mennä siihen tilanteeseen, koska kukaan ei onnistu aina. Ja sitten joskus se pitää vaan hyväksyä, tästä ei tullut hirveän hyvää biisiä. Koska se on kuitenkin, se on niin se hetki, ne ihmiset, joskus siitä tulee ihan mielettömän maagista, tosi helposti. Joskus pitää hakata hirveästi päätä seinää ja silti ei tule mitään aikaa. Et se, on, se, on, jotenkin ihanan inhimillistä, mutta mä Henkko en näe siinä kyllä mitään kauhean negatiivista. Et se on vain yksi erilainen tapa tehdä biisejä. Kyllä mä edelleen kirjoittelen jalassa sängyn päällä makkarissa biisejä. Sekin on hauskaa. Että nämä ei, musta, niinku, ei kuin niinku kumoa toinen toisiaan. Hyvä. Paljonko meillä on vielä aikaa? Ahaa, meillä on aikaa vaikka kuinka paljon. No hei, mä kysyn taas. Joo, kysy. Sitten, joo. Tota, mä, mä, sä tuossa alkuvaiheessa, että, että sulla on semmoinen noin 20 kirjoittajan porukka, jo, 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 joihin saatat yhteyttä, sit, kun sä tarat, niin etit biisejä. Niin No niin kuin teoriassa, niin millä vauhdilla se rotaatio tiedätkö, niin kuin vaihtuu tai, tai toimii tässä porukassa? Jos ajattelisi niin, että moniko näistä 20 oli mukana esimerkiksi neljä vuotta sitten? Aika harva. Eli rotaatio on periaatteessa aika nopeata sitten? No se ei välttämättä ole. Tähän vaikuttaa mun mielestä teknologian murros, että nyt on tapahtunut että kun kaikilla on nyt tavallaan samat laitteet ja on tullut uusi sukupolvi tekijöitä, jotka on tosi hyviä operoimaan tietokoneella musaa, biittejä, jota ei vielä niin 10 vuotta sitten ollut. Ei meillä ollut sellaista kulttuuria. Täällä oli muutamia tyyppejä, jotka hallasivat mutta ei se ollut silleen, että biittejä tulee ovista ja ikkunoista. Ei se vieläkään, mutta biittejä tehdään paljon enää. Ja tavallaan se, että on syntynyt, ja mä Tämä on ennen kaikkea musta niin kuin teknologian niin aikaansaamaa, että kun kaikilla on ne samat samplet ja kaikilla on se, että ne saa tosi hyvän kuuloisia biisejä aikaa makuhuoneessa, jossa sä vaan hetken maltat opetella ja sulla on jonkinlaista niin ymmärrystä musiikin tekemisestä. Ja mä luulen, että toi on niin muuttanut ehkä ratkaisevammin sitä, sitä tässä aikajanassa. Että mä en, en sanoisi, että neljän vuoden päästä nämä tyypit ei enää ole alalla. Öö, mutta. Mutta myös tämä teknologian muutos on varmaan omalta osaltaan aikaan saanut tämän tarpeen kouraiteille. Koska on tullut ihmisiä, jotka osaa operoida tietokonetta, ymmärtää rytmiä, mutta niillä ei ole hajuakaan harmonioista. Ja ne tarvitsee siihen rinnalle jonkun, joka osaa tehdä harmonioita. Ja sitten tulee se tyyppi, joka osaa tehdä harmonioita. Sitten tässä on nämä kaksi, niin siis no että mistä tässä me saadaan tekstit? Kummallakaan ei ole mitään sanottavaa. Ja sitten siihen tulee se tekstittäjä. Ja yllätys, yllätys, siinä onkin hyvä tiimi, kolme ihmistä, jotka tekee, jotka kaikki on oman alansa niin kuin mestareita. Öö, niin se on vaikuttanut musta, niin kuin, tosi paljon siihen, että miksi, miksi me ollaan niin kuin tällaisessa tilanteessa, kun nyt on. Ja sit nuoret tuntuu rakastavan sitä, että kun on tie, tietynlainen tunkka-tunkka-meininki. Ja tota, sillä on selkeästi hirveä kysyntä nyt myös. Mutta mä sanoisin näin, että koko ajan tulee lisää, että jos mä ajattelen itse, viime vuonna oli tämä Music Finlandin, mikä se on se top 20 nuoret future hit, future hit niin jossa mä kävin kanssa heittämässä räpit ja siellä oli mukana muun muassa Vainikaisen Tiina, joka sitten ymmärtääkseni oma-aloitteisesti lähetti mullekin meilejä ja esimerkiksi MGille ja MG sitten kuunteli sen mailin ja tota, löysi sieltä mieltämä hyvän biisintekijän ja kuinka ollakaan nyt Tiinalon, no se on Amazing kirjoittaja ja HMC Musicin yhteiskustarilla ja tehnyt neljä vai viisi Spotify ykköstä. Ja, ja, tavallaan hyvä esimerkki siitä, että kun jollain on tässä ajassa jotain kerrottavaa, osaa ilmaista itseään, niin kyllä, kyllä ne tuot tulee ja löydetään. Tai just vaikka joku Ida Hall, jonka kanssa mä teen töitä, ja mä vaan yhtäkkiä video, YouTubeen ilmestyi video hänen omasta biisistä, jonka hän lauloi, joka musta ei kerta kaikkiaan voinut olla 18-vuotiaan suomalaisen naisen kirjoittama. Mutta niinpä se vaan oli. Ja näissä molemmissa tapauksissa, mä oon kirjoittanut molempien kanssa, niin ihanan energisiä, mieletön intohimo, palo ja semmoisia ihmisiä, joiden on vaan kiva olla sessioissa. Ja kummallakin riittää töitä ihan mielettömän paljon. Että just vaikka kajakoon näyöt armoa, missä on ollut just vaikka Ida tekijänä niin tänään on just Spotify 1. Tämä, tämä vastaus tietyllä tavalla tukee sitä, mitä sä sanoit aluksi, että sellaista niin tekijäeliittiä ei, ei, ei ole olemassa, niin kuin, koska, koska niin kuin rotaatio on loppujen lopuksi aika, aika nopeeta, niin siinä ei ehdi syntymään sitä sellaista eliittiä, mutta musta mm. ihan, ihan loogista. Ja, ja näin ollen niin nousee sitten ehkä tärkeimmässä koko ajan vaan se ajassa. Ja soundissa ja tekemisen tavassa pysyminen, mm. se nousee niin kuin koko ajan tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Siis todella. Siis niin kuin sanoin, pitää olla innostunut. Mä korjaan, että se ei ollut Spotify 1, vaan se meni kultaa tänään se biisi, niin. Mm. Mutta tota, äh, mä, mä näen tosi tosi tärkeänä sen niin kuin nälän ja sen in, innon. Se, ja, ja tästä putoaa tosi helposti kyydissä, jos ei siitä osaa iloita, että et asiat menee vauhdilla eteenpäin. Että jos jää sillä lailla sinne mukavuusalueelle. Ja tämä elitti että esimerkiksi, niin kuin mä sanoin, että joku voi ajatella, että vaikka, että meikäläinen olisi jossain elitissä, tai niin mä ainakin lukenut jostain keskustelupalstoilta, niin tota, ei yksikään mun biisi päädy levylle siksi, että mä tein sen, vaan siksi, että joku tykkäsi siitä oikeasti. Ja tämä pätee niin kuin kaikkiin. Että et, et tavallaan niin kauan, kun sä pystyt tekemään lauluja säveltäjänä tai sanottajana, joita joku haluaa laulaa, niin sä pysyt siinä gameissä. Ja jos ajatellaan populaarimusa historiaa, niin jo sieltä niin aikoja alusta, niin koko ajan se niin kuin muuttuu, koko ajan tulee uusia trendejä. Ja, ja jos sit sä oot nälkäinen niin seuraamaan, että mitä tapahtuu, niin sit sä päädyt tosi helposti siihen, että, että nykyään tehdään vaan paskaa musaa, modi. Ja sit se tavallaan, sit se on niin kuin bye bye, koska se, kun ei se ole niin. Et, et mä ymmärrän, että ei, ei sun tarvii, niinku tykätä kaikesta, mitä listoilla on, mutta jollain tapaa siitä niinku, maailman tapahtumista pitää olla innostunut. Ja, ja jotenkin mieti sitten, että et, no, mitä sä voit tehdä, jotta se olisi olis mielenkiintoisempaa ja hyvä. Mutta jos mä ajattelen niinku, kaikkia hit, hittien tekijöitä, joita mä tunnen, niin kyllä, ne on ihan vilpittömän innostuneita koko ajan siitä, et, mitä tapahtuu. Ei ne ole semmoisia, että ne manaiset, että vittu mitä paskaa. Ja. Ei, ei, se, ei ne ole semmoisia tyyppejä. Ne oikeasti seuraa, mitä listoilla tapahtuu ja haluaa biiselle niitä miljoonia kuulijoita. Ja se on, se on, se on, se on, siitä on tullut jopa, jopa vähän semmoinen positiivinen niin kilpajuoksu. Että vitsi, tuolla on nyt noin ja noin monta kultasinkkua, Jätkä, jengi lyö vetoa keskenään, että kumalla, kenellä on enemmän kultasinkkuja. Että se on musta hauskaa. Se on vähän peliä. Ja se on hyvä pitää se mentaliteetti mun mielestä. Koska en mä tiedä, kun tykkäättekö ihmisten äärellä, jotka valittaa. Yes. <tuhun> Mut oikeesti, et, et kun sosiaalisessa mediassa on niin paljon sitä, että et majorit on ihan pihalla. Ne julkaisee vaan paskaa Radios tulee vaan paskoja biisejä. Me kävi just yhden keskustelun, joku sanoi, että radios soitetaan vaan paskaa että Nyt kerro mulle, että mitkä biisit siellä on niitä tosi paskoja. Ja yksikään niistä biiseistä ei ole semmoisia biisejä, jotka radiossa. Eli et, niinku, ajo, et se on vaan semmoinen niinku, perusajatus, joka ei perustu tavallaan mihinkään. Niin. Musta on kiva nähdä mahdollisuuksia tällä alalla, koska niitä on tosi paljon. Ja musa menee ihan hyvin nyt. Et mehän on onnistuttu, tai alahan on onnistunut siinä, missä, kirjallisuus tai leffa business tai telkkaribisnes kipuilee nyt. Digitalisoituminen on oikeasti niin kuin palveluiden kautta muuttunut tosi mielenkiintoiseksi. Tällä hetkellä Suomessa on 700 000 Spotify-käyttäjä, jossa mä väärin muista. ja tavallaan realistista olisi ajatella, että täällä voisi olla vaikka puolitoista miljoonaa. Ja mitä enemmän on maksullisia käyttäjiä, sitä enemmän siellä on rahaa, jota jaetaan tekijöille. Sehän on niin Yksinkertainen se logiikka, että, että tavallaan sen manaaminen ei myöskään niin kuin auta tekijöitä, vaan että jotenkin kannustetaan kaikkia maksamaan siitä ja sitten kaikki saa vähän enemmän voita leivän päälle. Hyvä. Mitäs sitten? Oletteko te kuullut klikkausten ostamisesta? <tos> <tos> Voidaan puhua siitäkin. Mä olisin kysynyt asiassa tuohon liittyen, mitä sä äsken mainitsit just Spotify uh, niin Spotifyn maksullisista, maksullisista käyttäjistä, että uh, onko siitä, niin kuin, tai tiedätkö sä mitään niin kuin päivitettyä tietoa siitä, että olisiko se jossain vaiheessa menossa siihen suuntaan, että esimerkiksi vaikka kun mä maksan kympin kuussa, Spotifysta, että se raha menisi niille artisteille. Niin se centric, niin. miksi sitä kutsutaan? Koska niin musiikin kuuluttajana mielestä se kuulostaisi siltä, mitä mä haluaisin. Joo, ja se olisi. Ostan... Joo, ja kaikkihan on tavallaan niin kuin isotkin levyyhtiöt sitä mieltä, että se olisi tosi hyvä, koska sehän ihmiselle tulisi parempi mieli, kun monet edelleen ajattelee, että tämä palvelu on jotenkin rikollinen tai huono. Mitä se ei ole, mutta onko se täydellinen? Ei varmastikaan. Ja Jostain syystä silloin, kun sitä on alettu kehittämään, niin sitten on kehittänyt tämmöisen mallin. Se, että se teknisesti muutettaisiin tällaiseksi, että se rahakohdistus on, niin mä en tiedä, se on varmaan aikamoinen operaatio. Ja musta tuntuu, että se ei ole, se ei ole niin meidän käsissämme. Me voidaan soittaa Pekka Spotifylle, että please, muuttakaa tämä. Ja sitten ne on siellä, joo, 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 mutta sitten ne, kun niillä on niin kuin tällä hetkellä strategiassa vaan niin kuin vallata maailmaa, viedä se palvelu sinne ja löytää ja sitten se kehittää ehkä myöhemmin, mutta mä en tiedä siis, mutta mut se ei ole semmoinen asia, ketä niinku kukaan tekijä tai ala vastustaisi, mm. mä uskon, että tämä on enemmänkin vaan semmoinen, että missä vaiheessa palvelun tarjoaja ajattelee, että tämä on meille A, mahdollinen tehdä ja hyvä ja mm. näin, Et se on enemmän siitä se ei ole niin kuin tavallaan niiden prioriteettilistalla. Mä veikkaan, että just nyt ei ole. Mä en tiedä. Mä en ollut siitä keskustelemassa, enkä ole lukenut. Mutta musta tuntuu, että jos me ajatellaan, että tämähän on vasta niin kuin kasvava juttu maailmalla. Hmm. Et Pohjoismaathan on ollut koko ajan niin kuin edellä tässä. Et kun Meillä on ruotsalainen keksintö ja näin poispäin. Öö, Mutta mulla on niin kuin fiilis, että, että niiden ensisijainen tavoite on kuitenkin saada mahdollisimman paljon kuulijoita. Ja tavallaan laajentaa sitä markkina-aluetta ja että joka puolella maailmassa kuunneltaisiin tätä. Mm. Samanaikaisesti totta kai ne niin kuin kehittää sitä palvelua. Mm. Sehän on kehittynyt tosi paljon. Mutta joo, se olisi ihanaa munkin mielestä. Koska sitten siitä syntyy sellainen fiilis, että hei, tämä on reilu. Niin, ja, ja se, se palvelisi sille, niinku... just sille ostajalle tavallaan se, että okei, että se vaan sama, sama kuin sä oot ostanut aikoinaan levyjä, Niin. Niin, silleen, että sä kanavoit sit, niinku, tavallaan niille artisteille keskeisiä Ja tästä on tullut paljon puhetta, jos sä te teet glasarimusaa tai sulla on levy, missä on kaksi, 20 minuutista biisiä, niin olisihan se kiva, että se jotenkin... Mutta toivotaan, että se tulee. Mä ainakin henkilökohtaisesti toivon. Mutta joo, mä olin pääsemässä herkulliseen aiheeseen, kun just tästä oli sosiaalisessa mediassa taas kerran keskustelua tästä klikkausten ostosta. Mikä teidän fiilis? Uskotteko te, että klikkauksia ostetaan tosi paljon alalla? Onko teillä sellainen fiilis, että ihan varmasti ostetaan? Arttu Lindemanille ei voi olla 3,6 miljoonaa YouTube-hittiä. Ei me osteta niitä. <truhita> <truhita> ei siinä olisi mitään järkeä. Se on niin, kuin se on niin, se on niin hassua, kun Kerrankin, ensimmäistä kertaa niin kuin historiassa, me tiedetään tismalleen, kuinka paljon kulutetaan. Me tiedetään tismalleen, että mikä se kuluttajakunta Meillä on dataa niin kuin maailman ääriin. Minkä ihmeen takia me haluttaisiin vääristää sitä? Mitä hyötyä siitä olisi meille? Ja miltä se näyttää, jos jollain artistilla, joka ei oikeasti ole mitenkään kuranttia, ja sillä on yhtäkkiä viisi niin miljoonaa? Se on niin, niin läpinäkyvää. Siinä on kerta kaikkea mitään järkeä. Mutta ihanaa, että ihmiset haluavat ylläpitää salaliittoteorioita, nehän on tosi mielenkiintoisia. Ja, mutta <coughs> ei, ei, ei siinä ole niin kuin meidän kokoisessa maassa, sillä ei ole, niin kuin, en mä koskaan kuullut, että kukaan edes ottaisi puheeksi, että pitäisikö, kannattaisiko meidän. Minusta meidän ei kannata. Se ei johda mihinkään kauhean kestävään. Mutta nykyään on myös semmoinen inhottava, monet artistit näkee konkreettisesti, kuinka vähän suosittuja ne on, mikä on kauhean epäreilun tuntusta välillä, mutta ennen oli niin paljon helpompaa meilläkin, kun bändillä oli yksi biisi radiossa ja sit se oli käynyt listalla, oli semmoinen fiilis, että vau, wow, me ollaan aika suosittuja. Se oli, paljon, se oli, ehkä vähän helpompaa artistina. Hyvä. Tota, katson mun listasta, että olisiko mulla tässä jotain. No, onko teillä, kiinnostaako teitä, kun paljon puhutaan siitä, että, et mihin tarvitaan levyyhtiöitä? Että kun musaahan voi julkaista netissä ja oletteko te ajatellut tällaista, että tarvitaanko levyyhtiöitä? Tuleeko kellekään semmoisia fiiliksiä vai oletteko te sitä mieltä, että edelleen tarvitaan? Saat. Mua kiinnostaa nyt tosi paljon, koska tämä on minusta dialogin paikka, ei monologin. Joo, eli tuota, mä oon yksi valovuosi jäsenistä Samin ja Joonaksen kanssa. He tuota, 2014 perustettiin yhtyä ja me ollaan julkaistu kaksi levyä, yksi täyspitkä ja yksi EP. Sieltä eka sikku Auringon Kuningatar, se on striimannut nyt Platina Rajarikki. Ja tuota, me ollaan tällä hetkellä niin julkaisutauolla, eli ei työstetä uutta materiaalia bändille. Ja keikkoja tehtäisiin, mutta niitä ei ole, koska keikka keikkamyyjä toteaa, että ajat ovat hankalia. <laughs> ja tuota, vaikka meille niin valovuosi on sillä avannut kukin tahoillamme uusia ovia, mutta mulla niin kuin kiinnostaa tämä kenttä yleensä ja niin kuin kentän kertakäyttöisyys niin bändin mm. osalta. Ja et niin kuin mikä on levyyhtiöiden ja keikkamyyjien ajatus niin kuin tämmöisen keissin taustalla niin kuin sun mielestä. Et ei tietysti mitään niin viisasten kiveä ole, mutta ehkä sitä, mitä yritin kysyä, on niin sulta perspektiiviä tämmöiseen asiaan, että mitä niin artisti kautta bändi voi tämmöisessä tilanteessa tehdä. Hitin. Hitin. Mutta sillä, <härä> <härä> <on toh> <härä> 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 että kun sanotaan, että yksi biisi riittää, niin eihän se niin mene. Että Ei tuu... mekään Niin. Ja itse asiassa mun täällä Powerpointissa lukeekin, että et, niinku, yksi aihe on, tämä oli tosi hyvä kysymys, öö, että mitä se niinku, tarkoittaa nykyään, jos sulla on Spotify-hitti? Me puhutaan spotify hitissä vaikka meillä on siis muitakin striimauspalveluita, mutta Spotify on sillä lailla herkullinen palveluntarjo, kun siellä näkee tismalleen joka biisin kuuntelumäärät ja sun ei tarviisi olla, jokainen näkee ne omalla tietokoneella. Ja siitähän on syntynyt tämmöinen hauska, että artistitkin vähän skabaa keskenään kenen biisiä kuunneltiin eniten per viikko ja näin. Öö, Mutta toi on tosi mielenkiintoinen kysymys, mihin mulle ei ole siis suoranaisesti vastausta. Mutta esimerkiksi, jos mä ajattelen jotain artisteja, joka nyt tulee tyhjästä, onnistuu saamaan biisin, joka pärjää tosi hyvin Spotifys, vaikka just Platinaa. aluksi se tähän väliin? Mä käyn tän, niin sit tästä. Pidä hold that thought. Niin, että mitä se tarkoittaa, että jos sulla on vaikka Spotify Top 5, koska se voi tarkoittaa sitä, että no artistin mielestä se on on top of the world maa. Kaikki on hyvin, kaikki on mahdollista ja tosiasiassa voi olla, että se ei saa edes Juhani Merimaan autotallillista myytyä täyteen ihmisiä. Ja nämä on niin kuin asioita, mitä mä puntaroin päivittäin nykyään ja se liittyy tosi pitkälle Tämä on niinku just iso muutos alalla, että kun on kulutus on niin viisivetosta. Että ihmisethän kuuntelee nykyään, mä en muista, joku 70 prosenttia tai mitä kuuntelusta tapahtuu erilaisten soittolistojen kautta. Eli sen sijaan, että netti aina sieltä jonkun artistin, niin ne kuuntelee sieltä hotenta just nyt tai rap, kaviar tai mitä siellä on näitä listoja. Ja siitä se syntyy helposti semmoinen, että kun tulee uusia artisteja esimerkiksi, että ei ne tiedä edes sen artistin nimeä, koska musiikkia kuunnellaan paljon liikenteessä ja dösässä ja ei synny semmoista, ei välttämättä synny tarve, tarvetta tietää, kuka jonkun kappaleen laulaa. Ja sä voit tavallaan vähän niin kuin anonyyminä olla siellä ihmisten elämässä. Ja se on semmoinen, niin kuin musta, semmoinen niin kuin uusi ilmiö, tässä uudessa kulttuurissa, koska ennen kuitenkin, jotta sä päädyt listalle, niin jonkun piti kävellä kauppaan ja ostaa just se sun levy. Kuka ei vahingossa ostanut sitä? Tai ainakin tosi harva. Ja, tota, ja, se, ja, ja, ja nyt tulee paljon tämmöistä, että jollain on biisi, joka on vaikka striimannut 4 miljoonaa, joka on platinaraja. Ja sitten ne julkaisee seuraavasi, jota kuunnellaan 30 000 kertaa. Ja mä muistan niin kuin aikanaan, mä ajattelin vielä, että hei vau, wow, että nyt jos jollain on hitti, niin sitten ihmiset menee ja kuuntelee niitä muitakin biisejä. Joka on niin kuin se, miten mä suhtaudun intohimoisena musiikin, äh, musiikkidikkarina, että kun mä kuulen jonkun hyvän biisin, mä haluan kuulla sen koko tuotannon, tai ainakin osan siitä. <coughs> tätä ei tapahdu enää juurikaan. Toki poikkeuksia on. Ja, ja sitten ennen kuin keikkaostajat tavallaan, reagoi sun menestykseesi, niin sen pitää niin näkyä muuallakin kuin Spotify-listoilla, koska ne, että ne on valmiita ottamaan sen riskin, että ne maksaa teidän bändille palkkaa ja uskoo, että sinne tulee se 150-200 ihmistä, jotka tavallaan kattaa sen teidän liksan. Niin siihenhän, siihen tarvii usein radion tukea. Ja sitten nyt jos katsoo radion soitetuimpia ja Spotify soitetuimpia, niin on aika eri viisejä. Heillä on aika erilaista maailmaa. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen niin alalla, että Spotifyhan kertoo ennen kaikkea semmoisen niin tietynlaisen ikäryhmän about 17-25 kulutustottumuksista siitä, että kuunnellaan jotain samoja biisejä useamman kerran päivässä, josta syntyy sitten se, että jotain biisiä kuunnellaan niin ja niin paljon. Öö, ja sitten niitä biisejä tulee ja menee. Et, mä sanonut, että kun ennen saatiin nauttia listasijoituksissa viikko, se oli silleen, että jes, me ollaan niinku viikon paras, niin nyt se on päivä, joka on hirveän traagista mun mielestä, että se on päivä ykkösenä ja uhu, ja sitten sen jälkeen that's it, ja koskaan ei enää tule ykköstä. äkki siitä, niin. Ja edelleen liven kannalta, keikkojen kannalta radio on tosi tärkeä, koska radioa kuunnellaan paljon, ja, ja silloin ihmiset jotenkin, tai me on vaan huomattu se, että sillä on iso, iso merkki. Mä mietin niin levyyhtiön merkitystä nyt niin kuin vaikka tässä. Ei tässä sillä ole hirveästi merkitystä, mä väittäisin. Siis mm. sillä lailla, että me ei pystytä tekemään niin kuin mitään taikatemppoja. Meillä ei ole sillä lailla. Että totta kai sillä on merkitystä, että minkälainen markkinointistrategia on ja kuka tekee mitäkin ja näin. Mm. Sillä on iso merkitys, älä, älä ymmärrä väärin. Mutta ei meillä ole tuossa tavallaan niin kuin, niin kuin samanlaisten haasteiden äärellä isot levyyhtiöt on kuin vaikka joku pieni julkaisija. Totta kai meillä on niin kuin, hyvät verkostot, mediaa ja me pystytään, niin kuin, me kommunikoidaan päivittäin niiden kanssa eri asioiden tiimoilta, mutta ei meillä ole mitään, ei me voida ostaa mitään radiosoittoja. Tai yhtä lailla me jännitetään joka viikko, että addettiinkö Pete Parkkonen nyt radio vai ei. Ja sitten täytyy muistaa, että nyt on enemmän musaa kuin koskaan uusia artisteja tulee ovista ja ikkunoista. Joku laulaa tuossa kännäämisestä ja joku laulaa tuossa bylsimisestä ja joku laulaa tuossa rakkaudesta. Ja niitä tulee ja menee ja sit tavallaan on tosi vaikea pysyä perässä, jos et sä ole aktiivisesti niinku intohimoisesti seuraa sitä. Mistä syntyy semmoinen fiilis välillä, että musa on vähän niin kuin tavaraa. Mut tässä me tullaan semmoisen niin ihan superklassisen ADR haasteen äärelle, koska mä just kuuntelin tosi mielenkiintoisen podcastin aiheesta, jonka Mike Karen niminen kaveri piti, joka on äh, Warnerilla semmoinen A&R guru, joka on sainannut muun muassa Ed Sheeranin ja tekee David Kettan ja Floridan kanssa. Ja se sanoi vaan just siinä haastattelussa, että mm, Nykyään ollaan myös aika kärsimättömiä, että et tavallaan 12-18 kuukautta on tosi lyhyt aika artistin rakentamisessa ja monet luovuttaa jo siinä vaiheessa, Et siihen menee helposti niin kuin kaksi vuotta ja musta, vaikka tämä Parkkos, Parkkosen petekeisi on hyvä esimerkki, jota me on tehty nyt tosi tosi pitkään ja tavallaan se, niin kuin tässäkin, just, että sit, kun se Spotify-suosio on hetkellistä, mutta sitten jos ei siihen niin kuin synny jatkumoa, että ei tule sitä toista hittiä, kolmatta hittiä. Niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että nykyään saatetaan julkaista kuusi sinkkua ja sitten vasta levy. Että se, et se yksi hitti, okei okay, se on hyvä alku, mutta se on tavallaan vasta sen niin kuin puutarhan se, että nyt on hyvä maaperä ja siellä on ne siemenet, mutta sieltä ei ole vielä oikein kasvanut Mitä kuka ehkä sit oikeasti huomaisi. En mä tiedä, siksi nyt sun kysymyksiä. Vasta vähän. onko jotain, mitä miten se tarkennusta? Eikö mä mietin mä mietin vaan tuota, niin ku, mekin ollaan siis, niin Sound of Finlandin kautta sonin sunin artisteja, että niin mikä tavallaan se on se rooli siinä, että että niin ku, vaikka pystyttyt tähän samaan ilman levyyhtiöä. Meistä ehkä tuntuu siltä, että niin ku, ehkä joo, mm. et niin ku, kun se sun alkuperäinen kysymys oli just, että niinku, tarvitaanko mm. sitä levyyhtiöitä, niin se voi tarvitaanko olla. niitä? No se on, niin, Toi onkin hyvä kysymys. Eikä varmaan kaikki tarvitse. Jotkut on sitä mieltä, että tarvitaan enemmän kuin koskaan. Niin. ja sitten mietin sitä myös, että, että kun sä puhuit siitä, että te haluatte niinku rakentaa pitkäkestoisen uran, joka tarkoittaa sitä, että niinku, varmaan se mitä Mirkka kysyy, että että se vaatisi tavallaan, että artisti tulee niinku nuorena talliin, että voitte sit rakentaa hänelle niinku teidän strategiassa olevan niinku pitkän uran. Mutta sitten jos niinku, tämä on kuitenkin sillä kertakäyttöstä, että siellä niinku biisit elää niinku biiseinä, mm. että onko sitten niinku levyyhtiöllä tavallaan niinku vanhahtava ajatus, että nyt rakennetaan tällainen pitkä ura. Tämä on tosi Ei. kärjistetty Joo. nyt, mutta siis ehkä ymmärrät sen pointin. Ei, on, koska mikäli. meidän strategiassa on myös tehdä niitä biisejä. Tavallaan, mutta se ei saa olla musta ainoa strategia. Et nyt vaan niin kuin hinnalla millä hyvä se ja Spotify Et se ei, musta, ei se olisi siis kauhean mielekästä tehdä sellaista duuni. Öö, mutta mun mielestä se ei ole vanhanaikaista, hmm. koska palatakseni tähän Mike Karenin podcastiin, josta mä puhuin, niin se vaan siinä musta sanoi tosi yksinkertaisesti sen, mutta et, et niin kuin edelleen, että jotta syntyy se halu mennä jonkun ihmisen tai artistin konserttiin, niin kyllähän hän, sä kiinnostut siitä tyypistä. Sä oot silleen, että mitä tuossa mit, on jotain makea. Sä kiinnostut siitä sen talentista. Sä haluat, sä meet, sä meet niinku sen tyypin takia lopulta sinne. Sillä on hyvää musaa, totta kai se on niinku tosi tärkeää. Mut jos me ajatellaan niinku kaikki about artisteja, joista on tullut isoja tähtiä. No onhan ne tyypit tosi kiinnostavia. No on jotenkin hulluja tai mielenkiintoisella tavalla epävarmoja tai arrogantteja. Ne puhuu asioita, jotka tuntuu jännältä. Tai et, et. me ollaan aika semmoisen niin primitiivisen asian äärellä siinä. Ja, ja sitten kun me, niin kuin nykyään varsinkin, kun äänitteen tekeminen on niin helppoa, kuka tahansa voi tehdä sen hittibiisin missä vaan. Ja joku ihminen, joka ei eläissä ollut treeniksellä laulamassa mikrofonin tai keikoilla, voi olla yhtäkkiä laulamassa biisillä, joka on Spotify top 50. Niin sitten tavallaan miettii, että okei, okay, tästä kuulee, että tässä on ollut mieletön tuottajajengi, tässä on tosi hauska teksti, vähän kaksimielinen, tuolla on ihan hyvä ääni. Ja sitten herää kysymys, että miksi kukaan kiinnostuisi jostain vielä semmoisesta tyypistä, jolla ei ole tavallaan mitään sanottavaa. Kuitenkaan muuta kuin että se laulaa sen, mitä se on ehkä yhdessä jonkun tehnyt tai jonka joku on sille tehnyt. Et MUN mielestä nuo asiat, on ei noi ole jo niinku muuttunut ehkä mihinkään. Mutta tämä vaan sokeuttaa minusta vähän se, ja tämä on, musta, tää on niinku asia, josta me mietitään paljon, että kuinka lukee tätä statistiikkaa. Mitä se tarkoittaa, että jollain tyypillä on kolme Spotify-hittiä? Tuleeko kukaan sen keikoille? Miten siitä? eteenpäin? Miten tätä voi rakentaa? Mitä tästä pitäisi tapahtua? Ne on kaikki tosi mielenkiintoisia kysymyksiä. Ja niihin ei ole yhtä vastausta, koska jokainen progis on tietenkin aivan omanlaatuinensa. Joo, vaikea vastata simppelisti. Sulla oli siellä. Oot. Joo, eli morjesta vaan. Mä oon Toivo Susi ja mä seikkailen tuolla Kehän Kolmosen susirajan niin tuolla pohjoispuolella. Ja tota, niin, mulla oli ihan suora vastaus tuosta musiikki- ja median käynnistä nyt viimeksi. Siellä käytiin katsomassa artisteja, jolla oli näitä miljoona soittoja. Mutta se ei välttämättä se Kore-yleisö pääse sisälle sinne venueen. No toikin on mielenkiintoinen, <laughs> joo. Että siinä on ainakin yksi semmoinen ihan niin kuin suora, että mä itse reissaan paljon tuolla niin kuin ihmisten seassa liftailen ja muuta ja niin kuin, juttelen näistä asioista. Ja tosi harva niin kuin, tuolla niin kuin, Suomen tuolla, mitä täältä katsoen sanotaan Lapiksi, niin, mm -hmm. <laughs> niin, niin kuin, välttämättä seuraa ihan sillä niin silmäkovana tuota listaa. Ei seuraakaan. Tämmöinen ajatus vaan. Ja toi on ihan tot ja toi on just se, että vaikka joku biisi oikeasti pärjää siellä listoilla ja se ei soi, niin radioissa, niin todennäköisesti suurin osa suomalaisista ei edes tiedä, että semmoinen biisi on olemassa. Niin, kuin, ei varsinkaan tiedä. niin, nimenomaan. Mutta tavallaan sen viestin kertominen on kuitenkin niinku pitkä tie. Ja mä muistan vaan itse, kun aktiivisesti jaksoin rockibändiä 20 vuotta pyörittää. Niin niinku, Tämä mä asia, joka oli niinku mulle maailman tärkein ja, josta mä niinku, joka sai paljon huomiota ja näin. Mutta niinku kuitenkin niinku 15 vuoden jälkeen niin aina kohtaa sen, että kukaan ei ole kuullutkaan. Ja niinku ihan siis, eikä me oltukaan mikään Suomen suosituin bändi. Mutta kuitenkin, mä muistan silloin, mä niinku että hitto niin, soiko, että tämä ei ole mikään... Et koska jos sä ajattelet itseäsi lukemassa vaikka lehteä, ja sitten siellä on jotain, en tiedä, tai kikkarapäisiä poppareita, ja sua ei niinku kiinnosta se millään tapaa, niin luet sä sen artikkelin? Niin kun sua kiinnostaa joku terveyssivujen juttu tai joku poliittinen juttu. Ja tavallaan ennen kuin sä saat semmoiset ihmiset, kiinnittämään suhu huomiota, jotka ei ole aktiivisesti kiinnostunut uuden musaettimisestä tai se on pitkä tie. Ja sitten tässä on vielä just se, että, että saavutat sellaisen statuksen, että se keikka ja uskoo, että sun keikalle tulee X määrä ihmisiä, jotta se voi ottaa sen riskin. Ei niin se tapahdu ihan hetkessä. Se on se. se, ja niinhän se on aina ollut. Mä väitän, että ennen kun levyjä julkaistiin vähän vähemmän, ja, niin silloin sillä, että joku julkaisi levyn, oli ehkä vähän suurempi merkitys. Nykymaailmassa, mä jo kauan sanonut sitä, että se ei tavallaan, se ei kiinnosta ketään, jos sä sanot, että hei me julkaistaan levy. Ei se ole silleen, että wow, ootte se päässyt tekemään levyn? Se on enemmän sillä, teki, hyvä se ei ole tavallaan uutinen. Siinä, missä ennen kuin oli kalliit studiot ja sun piti oikeasti niinku olla saavuttanut jotain, jotta joku piti laittaa sun niin määrän rahaa ja tehdä se levy. Mutta kun nykyään se on niin helppo tehdä. Ja mä tavallaan näen sen aika konkreettisella tavalla itse, kun mä oon tuolla Warnerilla ja sitten mä oon vielä, kun mä teen Radio Helsinkiin ohjelmia, mä saan ne kaikki CDR, mitä sinne lähetetään ja ihan kaikki että mä saan tosi monesta suunnasta niin musaa. Ja huomaan, että se volyymi on ihan hirveä. On niin valtava, kuinka paljon musaa tehdään. Ja jos mä kuuntelisin kaiken sen musan, mitä mulle lähetetään, niin mä en ehtisi tekemään mitään muuta. Siis valehtelematta. Mutta se on ihanaa, että musaa tehdään. Musta siinä ei ole niin mitään väärää, mutta se on hyvä tiedostaa. Sulla oli äsken joku kysymys. Joo just oikeastaan tuosta albumiasiasta, että miten sä näet, että tarviiks välttämättä tulevaisuudessa tehdä albumeja? Tai niin voisiko olla bändi, joka tekee vain sinkkuja ja keikkoja? Ihan hyvin. Niin Oi. Ja. Koska sitä mä mietin niinku tavallaan myös, että miten se niinku levy, levyyhtiölle niinku kanavoituu rahallisesti albumi niin nykyään. sieltä, no sieltähän se tulee biisien kautta. Niin. Mutta sen takiahan niitä biisejä julkaistaan niinku etukäteen, että et, et, kun albumihan periaatteessa niin tasapäistää kaikki biisit. Mm. Niin kun halutaan ikään kuin merkata, että tämä on se biisi, mitä Kande kuunnella, mm. tämä on se biisi. Että nyt olisi monta niitä mm. semmoisia biisejä, koska tosiasia on just se, että niinku sanoin, että kun joku hittibiisi, on artistilla, niin se ei välttämättä me kuuntele niitä kaikkia muita se mm. kuulija mm. sitten. Mm. Mutta albumit on mun mielestä, no about kaikissa projekteissa, mitä me tehdään, niin mennään kohti albumia mm. edelleen. Ja ne on semmoisia Musta on tosi tärkeitä merkkipaaluja artistien niin kuin uralla. Ne on semmoisia, okei, okay, tämä oli tämmöinen vaihe, käännetään uusi sivu. Ja sitten sen albumin tiimoilta media toimii edelleen niin, että kun joku julkaisee albumin, niin sit sä päädyt naisten kanteen ja, mm. ja sä saat niitä juttuja, iltalehtejä ja niin poispäin. Mutta periaatteessa sinkkui tulee niin paljon, että se. Jokaisen joka sinkun ei voi tehdä niin, kuin niin. Isoa haastatteluita. Mm. Ja sitten se on minusta tärkeää, että artistit saa myös sitä katalogia keikoille, mm. että, et koska se keikkailuhan on älyttömän tärkeä osa edelleen mm. tekemistä. Ihmiset käy keikoilla. Mm. Öö, ei tietenkään kaikkien keikoilla, mutta siis ei se, ei ole koskaan ollut niin. Öö, mä, välillä mä haikailen itse, sellaisen ajan perään, kun mä muistan, kun me mentiin vaikka jonnekin Turkuun ja sit siellä oli Appelsiiniklubi ja se oli semmoinen paikka, jossa tavallaan ihmiset oli riippumatta kuka siellä oli artistina, koska se klubi oli makea ja siellä oli tietynlaista musaa ja jotenkin joka kaupungissa oli semmoinen pieni joku klubi, joka oli omistautunut jonkinlaisen musiikin tarjoamiselle. Ja ihmiset tuli sinne klubiin katsomaan uusia juttuja, ennakkoluulottomasti, ja innostu niistä. Ja mulla on jotenkin sellainen fiilis, että nykyään klikataan vähän YouTubesta, Ääh, ei kiinnosta, mm. tai että mä näin tän. Ehkä toi kulttuuri on ymmärtääkseni vähän vähentynyt, mm. että tavallaan tullaan johonkin klubiin, koska siellä on todennäköisesti jotain hyvää. Mm. Ehkä on, on, on olemassa jotain rap-klubeja ja jotain tämmöisiä, niin kuin, joka on nyt livekentällä aika suosittu kuitenkin genre ja noin poispäin. Mutta tarjonta on paljon. Hmm. Se, on, se on vaan fakta. Hmm. Ja kaikki ei voi olla siinä kärjessä. Hmm. Mutta tavallaan niin kuin, äh, mietin, niin kuin just tuota, kun, että et, et minusta tuntuu, että itse jotenkin tullut vastaan vähän niin kuin ristiriitaisia näkemyksiä just siitä, että toista tavallaan on jotenkin sitä mieltä, että albumi on vähän niin kuin kuollut <laughs> tai sille jotenkin, hmm. että, että kaikki olisi vain niin yksittäisiä mm. sinkkujulkaisuja, mutta sitten toisaalta niin kuin taas just tuntuu, että, että ehkä se, just se media pyörii just sit, myös sit sen niin albumin Ainakin vielä. ympärillä. Hmm. Mutta... Enkä mä nyt tiedä, jos miettii jotain Drakea tai Beyoncéa, kyllä ne on ihan kiinnosti ne albumit. Hmm. sit tavallaan se, että miten sen niinku presentoi ja kuka sen tekee, hmm. öö, tietenkin vaikuttaa, mutta niin se on aina ollut. Mutta siis tuossa oli minusta mielenkiintoista hmm. statistiikkaa, että just kirjoitin se ylöskin, että sitten noissa suoratoistopalveluissa 1 prosenttia artisteista kerää 77 prosenttia tuloista. Ja viidesosa kaikista julkaisuista biiseistä on sellaisia, joita ei kukaan koskaan kuunnella. Sitten se on niin mielenkiintoinen data. Mm. En mä osaa sanoa, onko se hyvä vai huono, mutta se on musta tosi, se kuulostaa hurjalta. Mutta mä muistan, ja tämä nyt on, tää voi olla aivan päin metsää, mutta about antaa kuvan, että, että, jos vuodessa julkaistaan 10 miljoonaa biisiä, en tiedä julkaistaako niin paljon, mutta hyvin todennäköisesti julkaistaan, niin, niin se on tyyli jotenkin niin kuin, että oliko se kolmella prosentilla niistä on yli tuhat kuuntelua. Hmm. Joku tämmöinen. Tuossa on paljon, tämä ei mun muisti ei palvele mua kauhean hyvin, mutta se on joku tällainen ihan crazy. Se statistiikka. Et, ja se kertoo vain siitä, että musaa tehdään paljon ja kellä mm. ei ole aikaa kuunnella kaikkea. Mm. Ja, ja, ja sitten ne super, supertähdet korostuu. Ja just vi, palatakseni vielä tähän podcastiin Mike Harren, niin se sanoi, että, että nyt on mielenkiintoinen, niin kuin ihan uudenlainen ilmiö on se, että, että sä voit menestyä nopeammin kuin koskaan. Mut sit, ja sitten samanaikaisesti jotkut jutut kestää tosi, tosi kauan. Ja siinä välissä ei ole hirveästi. Se on vähän niin kuin nyt näin. Ja hänellä oli vahva <coughs> fiilis, että se on niin kuin asia, joka kyllä tässä ajan kanssa korjaantuu, kun tehdään oikeita muuveja alalla. Ja mä tosiaan toivon kanssa, että se ei olisi niin silleen, että tavallaan kahtia jakautuu. Kysymyksiä lisää. Mä katson, onko mulla täällä jotain mun... Mulla olisi. No niin. Niin, että tota, minkälaisen biisin sä niin haluaisit vielä kuulla? Ja sitten, tota, että minkälaisen artistin sä haluaisit nyt sainaa? Onko sulla niin fibaa? No mä haluaisin kyllä tänne niin lisää semmoista musikaalista, mm, potentiaalisesti niin mainstream rap tavallaan semmoinen, että mua kiinnostaa jos minkälainen olisi suomalainen Drake. Että se olisi tosi hot ja seksy ja se olisi tosi smooth ja se sound olisi, että siinä olisi semmoinen tietynlainen musikaalinen kvaliteetti ja se olisi tosi mystinen ja tekisi sairaan hyvää musaa. Se mua kiinnostaa. Ihan vaan sellaisena, että mun mielestä rap on tosi mielenkiintoinen genre ja siinähän on niin kuin se on hyvin kuppikuntaistunutta, että täällä on meidän bosseja näin ja näin ja näin ja näin. Ja sit noi on tuolla sitä mieltä, että noi on aivan surkeata paskaa ja noi, näin ja näin. Ja musta sinne mahtuu nyt tosi paljon, niin kun, kun se on jotenkin herännyt ihanalla tavalla henki ja mun mielestä tosi hienolla tavalla uudistanut suomen kieltä, mikä on tietenkin kielinatselle tosi vaikea paikka, koska se ei ole kieliopillisesti aina. Tota, kosher, mutta mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen genre. Mä itse olen tosi onnellinen, että mä saan tehdä duunia vaikka just JVGn kanssa, koska mä opin niiltä joka päivä jotain uutta. Ja toivottavasti pystyn heillekin sitten kertoa jotain juttuja. Mä rakastan sitä hulluutta ja sen semmoista, ettei tavallaan oo semmoisia sääntöjä, joihin ehkä itse jollain tapaa on joskus uskonut, jotka tavallaan juontaa jonnekin 5-60-luvun niin kuin perinteisen laulun kirjoittamisen pariin. Mm. mutta vielä tuohon kysymykseen, niin mä en periaatteessa etsi mitään tietynlaista koskaan. Koska musta tuntuu, että jos mä rupeen etsimään ja miettimään liikaa, että mä etin nyt tällaista, niin mä saatan sulkea korvani joltain tosi tosi makealta jutulta, koska mä oon niin fokusoitunut johonkin. Vähän sama juttu, että miksi mä en valmistele koskaan, kun mä menen kouraittamaan tilanteeseen. Koska jos mä valmistelen jonkun idiksen, niin mä menen sinne myymään sitä idistä. En mä silloin kuuntele, mitä ne muut siellä tekee. En mä ota siitä niin kuin fiiliksiä ja tavallaan lähde rakentaa siitä. Mä yritän jotenkin alitaisesti koko ajan, että eikö tämä ole hyvä juttu. Mm. <laughs> ja sitten jos tulisi vaikka mitä sieltä tulisi, niin sitten mä vähän silleen, että eikö tämä ole hyvä juttu. <laughs> Et sä haluaisin säilyttää semmoisen avoimuuden. Ei se ole aina helppoa. Minkälaisen artistin haluaisit löytää? No, olisi kiva, että olisi semmoinen joku, että, että se niinku jotenkin räväyttäisi kenttää jotenkin uudella tavalla. Mä oikeasti niin, mä ehkä haluaisin nähdä semmoisen tyypin, joka olisi, niinku, se olisi jotenkin niinku aito, ja, tota, en sano, ettei, ettei muut hartsit ole tällä hetkellä aitoja vaan, mutta ehkä semmoinen erilainen kulma siihen, jonkunlainen niin kuin, ehkä tämmöinen, niin kuin, kun vaikka toi niin kuin hidasta elämää sivustu, että olisi sellainen niin kuin, joku niin kuin nuori tyyppi, joka toisi vähän niin kuin, semmoista niin kuin, ää, muuta kuin justiin niin kuin, vaikka biletystä ja tämmöistä, että olisi sellainen Janna, mi Janna semmoinen, mutta silti olisi niinku fressi. Mitä? Harju Mikkohan tekee. Niin, no se on ihan totta. Niin. niin. Sehän on meidän hidasta elämää. Joo. Mutta mä itse uskon tohon, että et, et kun nyt on niin paljon tätä niinku tämmöistä turboahdettua tietokoneella niinku tappiinsa asti tehtyä musaa, ja jos mä niinku seuraan merkkejä, niin musta on ihana nähdä, että tuolta nousee koko ajan semmosia, niinku aika orgaanisia, aika lämpimiä biisejä että ihmisillä on niinku tarve kuulla jotain muutakin kuin vaan sitä. Pah, pah, et se, se on musta tosi kiva vastapaino ja mä uskon että että sellaiselle soite tulee ja laule musalle ihan varmasti on tulevaisuus. Ja musta niinku en mä niinku pois sulle sitä vaikka että se voisi olla niinku just mm. mukana mutta tois niinku en mä tiedä jotain niinku jotain semmoista että sinun olisi vähän niinku, erilainen rääntä. se erilainen niin erilainen vähän se sanoma. Hmm. Tai Mahtuisi hyvin. Mutta siis jos mä puhun omasta kokemuksesta, niin nyt tässä elämässä juuri nyt, niin mä oon aivan fiiliksi Parkkosen pete uudesta sinkusta kohta sataa. Siinä on mun mielestä jotenkin hienolla tavalla vähän rokkia ja urbaania. Ja kun mä kuulin sen ekan kerran, mä olin sellainen, että just tällaista, missä kaadetaan vähän aitoja ja artisti niin löytää sellaista omaa Siinä on sitä historiaa ja sit sitä, missä hän on nyt ja niin mun näkökulmasta aivan täydellinen biisi. Kuka sen on tehnyt? Äh, Kososen Eppu ja Jurek ja sitten Ulpo ollut kirjoittaa siihen tekstiin. Eli aika usual suspects. Hyvä. Tota, mitäs meidän kello sanoo? On? Meillä olisi on vielä 10-13 minuuttia. Tota, Onko jotain asioita, mikä, mit, koska tässä on paljon asioita, mitä mä en ole käsitellyt ollenkaan, niin onko joku asia, mihin, joku kysymys mielessä, joku tärkeä, mikä on jäänyt selkeästi käymättä? No mulla olisi vielä olisi yksi jatkokysymys, mikä oli aiemmin tuli mieleen, niin oli tota, semmoinen, että jos on uh, vaikka biisi, minkä voisi olla vaikka miespuoliselle artistille ja naispuoliselle artistille, olisi vaikka mielessä se artisti, niin on, on, niinku, onko siinä mitään järkeä, että tekee sen, tota, et kun, ennen kuin tekee sen demon, että tekee mies- ja naisversion siitä laulusta? Niin onko siinä niinku, mitään, vai onko se heti niinku, silleen, joku, mitä sä koet? saat sä semmoisia jotain? No en tuolla lailla. Kyllä, se, kyllä mä sanoisin, että kannattaisi jotenkin selkeästi miettiä, että kummalle se on. Mutta mitä, mit, mitä jos on semmoinen vaikka, että jos sanotaan, että et se voisi olla niin vaan. Niin. Duetto ne tehdään. Tuota. joo. Tai niin kuin, tuleeko sinulle koskaan vaikka semmoinen biisi, joka on naisella laulama ja sitten se meneekin miesartistille? Tulee. Niin justiin. Joo, joo. Mutta en tiedä, tarvitse sitä niin kuin, tee, se, tee yksi versio siitä hyvin. Ja sitten sit jos se on niin kuin löytä, löytääkseen niin kodin, niin kyllä se sitten löytää. Mutta sitten sit se sit useinkin tulee osille, että hitto, tämähän pitäisi olla miehen laulama tai päinvastoin. No niin, hyvä. Joo. Tota, mun PowerPointissa on hirveän vähän enää asioita, mitä me ei oltaisi käsitelty. Mutta mä oon ihan varma, että jollain on jotain kysyttävää vielä. No Onko sulla nyt jotain tarpeita? Minkälaisen biisin sulle voi lähettää sähköpostiin? Mm, todella hyvä kysymys. <coughs> tota... Tämä menee YouTubeen <coughs> <menee> YouTube, <coughs> nimenomaan. Pitää vaihtaa. Tota, nyt mun pitää oikein miettiä. Mulla on aika omatoimisia tällä hetkellä artistit, tai niissä on ikään kuin ne tiimit enemmän tai vähemmän lukittu. Mehän aina, aina, aina on toivottavaa, että joku artisti löytää jonkun niin luottotuottajan tai joukkueen, jonka, jonka niin kuin sisällä ne jutut pääsääntöisesti syntyy. Usein silloin niistä tulee niin kuin parhaita niistä jutuista. Mä mietin meillä on just tavallaan sellaiset artistit, jotka ei itse kirjoita ja muut tekee biisejä, on saanut levyjä valmiiksi, just Isa ja Suvi Teräs, Niska. Ja sitten vaikka Parkkosen Pete, niin siinä meillä on niin se tiimi, siinä on hirveän vaikea. Et mä oon vaan huomannut sen, että kun meillä on ollut siinä biisilejä, ja näin, niin on, siihen on tosi tosi vaikea niinku osua just siihen, siihen softspottiin. Mä sanoisin, että maailma tarvitsee aina semmoisia klassisia hienoja lauluja. Siis eli, mitä mä itse ajattelen, kun mä oon toplineri, että jos sulla on niinku mielettömän hyvä teksti ja melodia, jonka voi tarvittaessa sovittaa monella tavalla, eli klassinen laulu, niin jos on tosi tosi hyvä, niin ihan varmasti niille löytyy jossain vaiheessa käyttöä. koska niin kuin mä sanoin, että vaikka mä oon itse jossain projektissa ollut alustasti mukana, niin silti mä en esimerkiksi välttämättä onnistu kirjoittamaan sitä biisiä, mitä siihen heitetään, vaikka mulla on kaikki maailman tieto. Ja se on hirveän vaikea sanoa, että tehkää näin ja näin ja näin. Mä sanoisin näin, että kannustan siihen, että jos te haluatte kirjoittaa vaikka Kaijakoon seuraavalle levylle tai Laura Närhelle tai ihan kelle vaan, jotka nyt ottaa muilta tekijöiltä biisejä, niin kuunnelkaa niiden tuotantoa ja miettikää, mitä teidän, niiden pitäisi seuraavaksi tehdä. Et, en tiedä, Laura tekee esimerkiksi levyä. En ole ihan varma, mikä sen tarve on. Ö, mutta et, tavallaan siitä se niin lähtee parhaiten. Se. Musta hyvä esimerkki on tämä, että jos mä ajattelen vaikka Anna Puu, jota mä oon ollut tekemässä alusta asti. Ja me joka levyllä aina kuunnellaan isopinon iso -pino demoja. Ja musta tuntuu, että aina ne on niitä edellisen levyn biisin kopioita. Ne ei ole sitä, että mihin tämä juttu voisi mennä. Ja lopulta niistä ei yhtäkään käytetty, vaikka mä oon ne kaikki kuunneltu. Ja mä jotenkin rohkaisen siihen, että olkaa mieluummin vähän hulluja kuin vähän tylsiä. Toisin kuin monet väittää ja uskovat, niin me ei, me ei etitä mitään niinku keskinkertaista skeidaa. Se on, se on niinku, Meitä kiinnostaa asiat, mihin niinku, laulajat voi niinku heittäytyä, että se lyriikka on merkityksellistä. Ja jos te onnistutte kirjoittamaan ikivihreän rakkauslaulun kahdesta puusta, niin semmoiselle todennäköisesti löytyy laulaja. <laughs> Mutta jos te teette niinku semmoisen kevyen pop-iskelmän, jossa on tosi nokkelat teksti, joka ei tunnu missään, niin ei sitä kukaan laula. Et, et mä, mä ite, mulle musa on niinku fiilistä. Se on emotiota. Mä oon vihdoin päässyt yli siitä, että se ei ole mulle enää älyllinen asia. Se oli pitkä, että sen piti jotenkin niinku olla vähän nokkelampaa kuin jonkun toisen. Ja luojan kiitos, mä oon päässyt siitä pois, saan pääni pois hanuristani. Ja Jotenkin just se, mitä mä sanoin, että kun te kirjoitatte lauluja, okei, okay, on on, että mietitte, että kuka sitä voisi niin kuunnella. Jos, jos syntyy vahva fiilis, että tämä laulu on tällaisessa ja tällaisessa elämäntilanteessa olevalle ihmiselle niin kuin täydellinen, tämä on niin kuin vertaistukea tai tämä on se niin kuin niiden yhteinen rakkauslaulu tai mitä vaan, niin jos se oikeasti puhuttelee ihmisiä, se biisi. Niin Mä veikkaan, että sille kyllä löytyy laulaja. Öö. Ja jos se ei ole niin kuin sidottu johonkin, että et, et siinä on se niin kuin liikkumavara sille solistille. Et se so, et, musta on ihanaa, kun me tehtiin just se Kaija-biisi, joku, jonka vuoksi kuoli siinä oli Haapalan karja ja ja minä. Ja laulo lauloi ekaksen demon, ja elinora oli mieletön ääni sitten tuli Kaija. Ja mä niinku säikähdin, kun mulla oli ne luurit päässä. Ja musta tuli semmoinen niinku fanittava pikkupoika. Mä sanon, en mä pysty sanoa tähän mitään, kun tää on niin mieletöntä. Ja se ei tarkoita, että se, niinku, että se oli niin paljon parempi kuin eli mutta si, siihen tuli niin paljon elämänkokemusta ja koko se artistinen matka ja tämä niinku tajuton Ja siinä laulussa, okei, se oli kirjoitettu hänelle niinku lyhyesti, mutta se oli ihana hetki, Mä kuulin niin konkreettisesti, että ah, tässä on tilaa tuolle solistille ja se voi ottaa tämän niin kuin omakseen. Ja se on niin kuin musta tosi tärkeää, jos kirjoittaa niin sanottuja perinteisiä lauloja, jotka joku voi tuottaa sitten ihan miksä vaan. Eri juttu on sitten, jos te teette niin kuin, niin kuin modernia popmusaa, jossa se tavallaan track on yhtä tärkeä. Tavallaan siinä pitää olla hashtag ja track sopivasti ärsyttävä ja tekee mieli riisua paita pois koko Niin silloin se, silloin se pitää niin kuin tehdä loppuun asti, koska sitten se tavallaan myydään yhtä paljon sillä trackillä. Mulla ei valitettavasti ole tuohon suoraan vastausta tuohon sun kysymykseen. Kiitos. Mutta hyviä lauluja tarvitaan aina. Me tiedetään, kuulostaa kornilla, mutta niitä ei ole ikinä liikaa. Te ette tiedäkään, kuinka paljon me kipuillaan, että saataisiin ihmisille niitä loistavia lauluja. Maailma tarvitsee lauluntekijöitä. Se on musta ihanaa. Sulla oli vielä joku kysymys. Ei tarvitse. Kaikille jää. <coughs> niin. <coughs> nyt, nyt me vedän downerin no, en, no, on hyvä. ei, ei, en, ei, mutta siis mä mietin vielä noista radiosoittoasioista. Siis, no itse ajattelin, että ei pidä tehdä. Ja Maija Vilkku, mä sanon ihanasti pari viikkoa sitten, että että jos kappaleessa on taustalla liikaa sitä semmoista, niin että, että sitä yritetään johonkin niin kun kauhean, että siitä kuuluu tavallaan se korruptio jälkikäteen ja sitten se ei kosketa. Eli mä en tarkoita tätä nyt niin, että annetaan nyt ne elementit, millä saadaan kappale radioon. Mutta jos sä oot analysoinut sitä ja sä puhuit äskenkin, että Spotify-lista on Spotify-lista, mutta se ei tarkoita, että kappale soisi radiossa. Mm. Niin mitä elementtejä sä itse kuulet niissä kappaleissa, jotka soi tällä hetkellä radiossa, miten sä luulet, että miksi ne silloin sinne on päätynyt, tai mitkä voisi olla niin päinvastoin taas niitä elementtejä, jotka estää jonkun kappaleen soimisen radiossa. Oletko nyt miettinyt? Ei, no ei van... ole olemassa mitään sellaista, että kun tähän laittaa akustiset kitarat, niin tämä soi radionovassa. Semmoista maailmaa ei enää ole olemassa. Joskus ehkä vähän oli, mutta ei ole enää. Äh, mun mielestä ei ole olemassa mitään tällaista yhtä viisasten kiveet, kun teet näin, niin sinulla on niin ja niin monta prosenttia suurempi mahdollisuus päätyä radioon. Kyllä se on lähtee siitä, että ne biisit on vaan niin jäätävän hyviä, että se artisti henkensä edestä laulaa niitä ja että sen eteen on niin nähty oikeasti vaivaa ja että se kommunikoi ja puhuttelee ihmisiä. Sen mä tiedän, että tällä hetkellä radioissa Suomessa ää, ei olla maailman eniten innoissaan, jos joku räppää biiseissä. Se on nyt vaan, niinku, että et, et räppi aiheuttaa sen, että tosi moni ihminen vaihtaa kanavaa. Ja se on asia, jota sitten taas radiot ei halua. Sitä radiot niinku pyrkii välttelemään. Mutta se ei tarkoita sitä, että ne haluaa soittaa vain keskiverta tylsää musaa. Kyllä on tosi tarkkaa miettinyt, että mitkä biisit soi siellä ja miksi. Se ei ole mitään sellaista, että just kun oli tämä Hanhiniemen Osta radiosoitto, 20 päivä tai jotain, ja sitten ihmiset niin tosissaan luulee, että radiosoittoa voi ostaa tuolla tavalla, ihan kun nämä <coughs> mielettömät radiotalot riskeeraisi niiden bisnestä myymällä parilla kympillä soittoaikaa jollekin biisille, mitä ne ei oikeasti halua siihen. Se on niin please, come on, herätkää, ei tietenkään. Tota, mutta tähän pätee ihan samat asiat, mitä mä sanoin äsken, että minkälaista biisiä mä en tiedä. Eikä se, jotkut biisit mun mielestä, joiden pitäisi ehdottomasti soida radiossa, ei soisi siellä. Ja sitten jotkut biisit, mistä mä en ikinä ole uskonut, että se on radiossa, niin sitten ne on siellä kärkikahinoissa. Kyllä mä sanon, että jos te teette popmusiikkia, joka on soljuvaa, sitä on kiva kuunnella, sä haluat kuunnella biisin monta kertaa, niin silloinhan sä et voi tehdä sitä sillä lailla, että sä ikään kuin jätät sen jollain tapaa vajaava, vajaavaiseksi tai sä teet jotain kompromisseja, koska ei semmoinen musa saa kiinnostava. Yksikään biisi, joka vaikka Warnerin toimesta on päätynyt radion, niin ei siinä ole yhtäkään kompromissia tehty. Ne on niin, kuin, niin kuin mielettömiä intohimon ja niin kuin ammattitaidon näytteitä jokainen niistä. Jos te tykkää sit se on ihan fine, mutta ei ne ole mitään kompromisseja. Kyllä ne on niin kuin jonkun sydänverta. Ja niin rautaista ammattitaitoa ja näkemyksellisyyttä. Ja fakta on vaan se, että esimerkiksi radiossa, niin sinnekin tarjotaan niin paljon biisejä, että ei ne pysty soittamaan niitä kaikki uusia. Et, et, muistaakseni se on niin, että tavallisen ihmisen, joka kuuntelee radiota elämänsä soundtrackina siellä jossain näin, pitää kuulla uusi biisi radiosta 15 kertaa, jotta se biisi tuntuu tutulta tai että se tunnistaa sen joka kertoo sit siitä, että ne ei voi hirveän monta uutta biisiä laittaa siihen rotaatioon samanaikaisesti, koska sitten se rupeaa olemaan jo liian niinku kuormittavaa meidän aivoille, jotka on laiskoja ja me tykätään niinku tutuista asioista ja me tykätään siitä, että tulee radioslaulu, mitä me voidaan laulaa mukana. Ja tässä aina helposti musaentusiastilta unohtuu se, että, että, oikeasti ihmiset tykkää laulaa niitä rakkaita biisejä. Mä muistan, että mä nuorena aina ihmettelin, että miksi Kuka idiootti toivellaulukonsertissa toivoo sitä biisiä, joka joka tapauksessa on radiossa? Sieltähän pitäisi toivoa just jotain obskuuria Beatles-biisiä, <coughs> se, se on erilainen juttu, mutta joo, ei ole sellaista. Spotify-hitti on sitten helpompi analysoida, mutta ehkä ei mennä siihen. Mutta jotenkin tehkää musaa, mikä koskettaa teitä, tehkää musaa, mikä innostaa teitä, tehkää musaa, jota joka niinku aiheuttaa fiiliksiä. Se on, must, se on kaiken ajan. Sitten se päättyy, radio, jos se päättyy, Toivotaan, että se päättyy, Mutta ei, ei siihen ole mitään oikotietä. Oikotietä just sulta <laughs> Jotkut tuntuu, kun ajattelevat, että sellainenkin on. Ei, mutta vaan kiinnostaa, että analysoitteko sitä niin kuin minkä verran. Ei, toi on ihan tuulia haistava. Joo. Joo. Sitten tämä koko homma. Mm. No mutta hei, onko vielä jotain, jota mä oon tässä, mulla ei ole kiire lähteä. Onko teillä sel... Ai meidän pitää lopettaa. No Joo, niin. no, jos vielä jotain, joo. mä rupean vasta lämpenemään. Mm. <laughs> <laughs> onko nyt on vielä mahis kysyä joku. Itse. Ei, vitsi tää on ollut tyhjentävä. Mm. No mutta hei, kiitos kun tulitte. Kiitos.